No niin, vihdoin Lankapirtin juorut ovat palanneet kesälomalta ja mielenterveyslomalta. Siis me yritettiin Annin kanssa kyllä kuvata, siis ainakin ehkä 3 kertaa. Tää on nyt 3 kertaa meillä oli niinku sovittu aika. Joo, ja sitten ei vaan pystynyt. Siis joko jompikumpi oli niin väsynyt tai niin kipeä ja mulla oli myös häät tuossa kesällä, mitkä aiheutti niin kuin hyvin paljon stressiä ja ahdistusta. Et voisiko, että oli 2 viikkoa enää häihin. Me oltiin täällä Annilla kuvaamassa. Me tehtiin vielä jotain vikojärjestelyä siinä. Ja sitten oli tarkoitus, että no niin, että nyt kuvataan. Sitten mä olin vaan, että ei, että mä en niin pysty. Että mä hädin tuskin pystyn istumaan niin kuin rauhassa. Että mä en niin pysty nyt puhua yhdestä muusta asiasta, kun vaan olla silleen, että ei jumpe. Niin ei kyetty, mutta nyt onnellisesti häät on vietetty ja elämä jatkuu nyt rouvana. Onneksi olkoon. Kiitos. Mäpä just muuten tajusin, että mun yksi valmistyö oli ne sukat, mitkä mä tein. Onko sun ne mukana? Ei. Siis mä mietin, että ehdottomasti olisi pitänyt ottaa, mutta en no mulla on se yksi kuva niistä, niin voisin. No mut hyvä. Voimme näyttää sen. Tein siis sellaiset. Mä nyt aloitin joten aloita vaan. Mä tein siis Roosalle ja hänen uudelle nykyiselle aviomiehelle sellaiset golf-sukat, koska se on teille yhteinen harrastus. Niin sille Novitan urheilusukkaa-kirjan. Niin, olisiko se tullut noin vuosi sitten? Yli vuosi sitten. No, en muista, mutta sä olit silloin, että noi olisi ihan, että sitten mä olin silleen, että mental note. Ja sitten mä tein ne, mutta ohjeesta poiketen, kun siinä oli käytetty violalankaa, mikä on aika outta, niin mä tein nallesta. Joo. Koska sitä oli mun mielestä kivempi tehdä ja niistä tuli kyllä hienot. Mä tein sulle sellaiset röyhelöversiot ja sitten miehen sukkaan sovelsin. Joo. Ja tein vaan sellaiset pitkät, missä on se kuvio. Joo. Mutta toivottavasti ne nyt sitten lämmittävät siis mä olin niin fiiliksissä, ne oli tosi upeat ja mä mietin nyt vaan, että sit kun joskus sulle ehkä teen jotain jo omin käsin, niin miten pystyn ikinä mihinkään yhtä upeaa. Mutta ne oli kyllähän supermieluinen ja ihana lahja. Laitetaan kuvia niistä vielä tähän sitten. Joo. Mutta valmistuneita on meillä siis tullut nyt tässä tauon aikana aika paljon, niin me ei nyt ihan kaikkia oteta tähän, koska jos ja kun on tavoitteena, että toinen jakso ei nyt tule näin pitkän tauon jälkeen, niin että meillä olisi edes jotain esiteltävää siinäkin sitten. Niin. Esitellään nyt vielä semmosia niin semikesäisiä juttuja. Joo. No mä voin aloittaa tästä, mikä mulla on päällä. Elikkä tää on Petite Knitin tämä Cloud Top. Joo. Cloud Top. Ja tää on tehty tosta puresilkistä kaksinkertaisena siinä ihanassa kittisävyssä, mistä kaikki Sari Nordlund ihmiset tekee ja kaikki värit matchaa toisiinsa. Ja käytin ekaa kertaa puresilkkeä ja tykkäsin kyllä tosi paljon. Mun mielestä ei niinku säikiintynyt liikaa. Ehkä se auttoi, että tehtiin kaksinkertaisena. Ja 4 puikot oli, niin tää oli periaatteessa niinku DK-vahvustalankaa. Olisi tehnyt, niin tuli tosi nopsaa, ohje oli simppeli, päättelyt oli superkivat, ei ollut italialaista päättelyä tai aikordea ollenkaan, että ihan perus oikea päättely tehtiin tonne helmaan, kaulukseen ja näihin kädenteihin, niin tuli nopsaa ja jotenkin, no ei nyt hirveästi näy, pitää laittaa parempia kuvia vielä, mutta istuu kivasti, koko ajan oli semmoinen niin hyvä fiilis. Ohjeet oli simppelit, ihan viinilasin edessäkin tein muistaakseni tuolla jotain noita short rousseja ja niinku putkeen meni kaikki. Ja tuli oikeasti todella nopsaa. Noniin. Ja tästä muistan myös sen, että tätä tein silloin viimeisinä viikkoina just ennen niitä häitä, niin vaikka oli pitkään illalla järkännyt kaikkea ja sitten olisi ollut aika mennä nukkumaan, mutta sitten minulla oli pakko ottaa aina semmoinen ihan muutama hermorivi vielä. Joskus 11 illalla mä jäin alakertaan ja vielä silleen, nyt pari riviä, nyt mä rauhoitun tässä vielä, niin tää on niinku sen ajan paita sitten. Okei. Okay. Tuollainen häämuisto. Häämuisto, joo. Kutimusten ihmiset sanoo, että tää haisee oudolle tää puresilk, niin haiseeko tää oudolle? Nyt haisee kyllä sun toi hajuvesi. Haistelitko sitä lankaa kun teit? No en kyllä huomannut ainakaan mitään. Okei.
Voisiko se olla vaan väristä riippuvasta? No sitä ne ehkä siinä miettii. Oikeesti. Mulla oli kyllä se jakso mennyt ohi. Mä en ole kyllä kyennyt muittenkaan jaksoa hirveästi nyt katselemaan tässä mun epävakaassa tilassa, mutta ehkä mä nyt aloitan taas. Mutta tykkäsin ihan superisti ja no en nyt enää tälle kesälle kerkeä tehdä, mutta ehdottomasti ensi kesälle niin aion tehdä tämän vielä jossain ihanassa muussa värissä. Tosi paljon tuohon meni lankaa, muistatko? Tää tehtiin kaksinkertaisena. Mä ostin ne 4 kerää. Ja mä luulen, että 3 kerää olisi riittänyt, jos mä olisin sen vikan kerran aloittanut silleen ulkoa ja sisältä. Toki tän vois punnitakin, mutta en harrasta niin tarkkaa työskentelyä. Okei. No mulla nyt päästiin tuohon puresilkkiin, niin, koska mulla on tässä eri kokemus. Mä tein tän kuutartopin puresilkistä. Tää oli... Väri oli haze. Oliko tää se, minkä sä sait joskus sun puolison sukulaiselta lahjaksi? Ei, toi ei ole se, vaan ton mä sain ihan mun äitiltä. Ja mä en taas tykännyt tosta langasta yhtään. Sä teit varmaan Mä tein yksinkertaisena. Mulla meni siis niinku 1005 miljoonaa kertaa hermo niinku siihen lankaan. No mutta toisaalta jos tehdään pitsiä, niin sä joudut nykertää. Mutta kun se ei ollut edes se pitsiosuus, vaan siis tämä osuus. Olet ottanut niinku yhden säikeen siitä. Ja sit sä huomaat, että apua, että tuolla on tollainen niinku silmukan puolikas. Niin sit jotenkin että sit kun sitä alkoi korjaamaan, niin siitä ei tullut enää vaan siis niin hienoa. Sit kun tapahtui, sitä säikintymistä tapahtui niin monessa kohtaa. No, olisiko sulla voinut olla sit joku maanantai? No oli, ja sitten siis toi oli sellainen, että mun äiti oli kertaalleen vissiin jo neulonnut siitä langasta ja sitten kerennyt sen uudelleen, että me vähän mietittiin. Ja sen takia mä nyt en dumaa tuota lankaa ihan täysin, että se voi johtua siitä myös. Mutta sitten tää nyt on, siis harmittaa tää työ niin kuin muutenkin. Mä olin kesällä tosi monta kertaa kipeänä. Mä tein yhtenä päivänä toisen puolen tämän pitsin ja sitten toisena päivänä toisen puolen pitsin, kun mulla oli siis sellainen niin joku ihme mega flunssa, mikä lie tauti. Niin sit mä en pystynyt tekemään niinku mitään muuta kuin istua vaan tässä sohvalla ja neuloa. Siis varmasti tosi työlästä, koska kohta päästään yhteen mun pitsityöhön, niin mikä siis tehtiin pyöränä, mutta siis tämähän on tehty tasona. Niin siis oliko siellä joku 2 eri charttia, että tää on niinku nurjan puolen pitsi ja tää oikein? Ei vaan, siinä mentiin sitä samaa, mutta sun piti tietysti aina tietää, että kumpaa puolta sä teet ja millä rivillä sä oot. Ja se oli niinku tosi siis silleen, tavallaan mä kyllä ihmettelen, miten mä oon niillä mun sairausaivoilla jaksanut tehdä, kun oli aika silleen haastavaa, mutta toisaalta ne päivät meni kyllä ihan mukavasti siinä. Ja tää oli kyllä siis, tää pitsi oli ihan jees, niinku kiva, ja sit mä tykkäsin, kun tässä on tehty näitä tällaisia näitä kohtia, missä on Mikä sen nimi on? En mä tiedä, mutta siinä tehtiin semmonen, että sitä lankaa pyöritettiin niin kuin monen silmukan. Silmä kiinnittyi siihen. Niin niitä oli hauska tehdä. Ja tää oli siis pitsi oli kyllä muutenkin silleen tosi kiva, ja mä tykkään näistä, kun tähän tehtiin niinku I-kordilla nämä olkaimet ja noi reunat, niin mun mielestä niistä tuli tosi niinku siistit. Ja sit mä tein tän topin silleen, että kun siinä oikeassa, tai siis ohjeen mukaisesti siinä tehdään vielä niinku levennyksiä, että se levenee tänne helmaan päin, niin mä en tehnyt, että mä vaan pötkötin sitten tasasta tahtiin. Joo. Mitä mieltä olit tästä helmasta? No siihen olen tulossa, eli siis mä nyt ensinnäkin, tää oli aika lyhyt tää toppi, vaikka mä tein niinku ohjeen mukaisella mitoille vielä niinku silleen, että siitä tuli vielä pari senttiä pidempi. Nyt tänään kun mä kokeilin tätä päälle, niin koska tää pitsi näyttää tosi hienolta vielä niinku päällä, niin mun harmittaa, että mä voin laittaa tätä tähän päälle, koska tää toppi on liian lyhyt. Siis vaikka tein niin helma ehdottomasti, niin jos joku tän tekee, niin kannattaa mun mielestä tehdä niin pidemmäksi. Ja nyt sitten jälkikäteen ajateltuna, niin mä olisin tehnyt tämän helman ehkä mieluummin silleen, kun tässä on nyt tehty vaan, että sileetä. Sitten tuossa on 1 kerros nurjaa, joka on niin se taitereuna, ja sitten se on tänne toiselle puolelle tehty taas sileetä ja ommeltu kiinni. Mutta teit sä sen silleen, että sä niinku ohessa päättelit ja koukkasit sieltä sitä taiteesta? Mä eka tein silleen, mutta sitten se meni liian kireeksi, niin sitten mä päättelen tosi löysästi. Eikö olisi pitänyt tehdä? Eikö jatkaa vaan, kun mä oon niin huono ihminen itse. Niin. Mä päättelin sen eka löysästi
Tai siis ihan vaan päättelin sen ja sitten mä ompelin sen käsin itse tonne kiinni, koska sitten mä sain sen vähän silleen löyhemmin tänne kiinni. Mutta mä tekisin tän nyt ja mä aionkin varmaan ensi kesäksi tehdä tästä, että mä neulon tätä, koska mulla jäi sitä lankaa aika reilusti yli. Niin mä teen tähän nyt lisää pituutta varmaan jonkun 10 senttiä, sit kun jaksan taas palaudun tästä puresilk-traumastani. Ja sitten mä teen tämän varmaan ehkä mieluummin silleen, miten sulla oli ehkä siinä toisessa paidassa, että yksi nurin kierretty joustin ja sitten italialainen päättely. Siis Nyt jos tekisin tämän, niin mä tekisin nyt näin, mutta palaan tähän ensi kesänä. no palaan nyt hetkeksi vielä, kun mä nyt otan sitten tämän mun Sarin paidan kanssa, joka on nyt valmistunut. Mä tein tämän siitä, mitä hän kesäneulekirjastani, tämän vaniljatopin. Ihanat tai siis vaniljateen. Ja lankana tässä oli tuo Säijevuulin Alpakka Lux, mikä on siis alpakka silki cashmere, eli vähän sama kuin se Freja Janssi, mistä on toinen lempilanka. Mutta tää tuntuu ihanalta tälleen. Niin. Ja tässä sitten, ilmeisesti tämä on joku Sarin tyyli ehkä päätellä jotain näitä paitoja, että siellä on se nurjakierros ja sitten taitetaan. Ja tein ekaksi täällä nämä hihat ja näähän on siis ihan järkyttävän näköiset. Että siellä näkyy se ja siitä tuli liian kireä, että se kinnaa sieltä ja siitä tulee tommonen trumpetti. Ja niinku, sit se menee vaan tolleen. No mutta teikö sä tän just silleen? Ja mä tossa tein sen silleen, että mä hain sieltä taitteesta sen päättelen, tein sen siinä ohessa ja totesin silleen, että no aika huono, mutta pakko tehdä tää toinen ihan samalla tavalla, koska tää on jo tehty niin. Mut sitten täällä purkaminen ei ollut niinku, joo. Helmassa sitten olin sen verran fiksu. Ja kun nyt luin jälkeenpäin sitä ohjettakin, niin siinä lukee ensin se, että päättele ja sitten vasta taita. Että tää oli joku mun ihan niinku oma systeemi, että mä siinä ohessa taitoin sitä sinne ja päättelin. Niin sitten tein tämän helman sillä lailla, niin kuin sä sanoit, että ensin päättelit ja sitten neulan kanssa teet sen taitoksen. Niin, no ensinnäkin musta tuntuu, että mä en ihan pysynyt siinä niinku samassa rytmissä, että se vähän twistaamaan. Ja sitten niinku muutenkin, mun mielestä ei siis tuu niin siisti vaan siitä. Että en niinku vaan toki Joo, tässä on vähän sama mitä mullakin, että sitten tääkin, mullakin toi tekee tämmösen. Joo, että niinku varmaan toimii jollekin, mutta kyllä mä tykkään enemmän, että tekee sitä joustinta ehkä sinne helmaan. Ja siis mun mielestä tää I-cord on tosi kaunis, mikä tuli tänne ylös. Niin siis ehdottomasti olisin tehnyt I-cordit tonne kaikkialle. Why won't you do it? No en enää tässä vaiheessa. Mulla kyllä jäi lankaa siis ihan kivasti. Niin siis varmasti vois, mutta kun mä oon sellainen, että kun jotain on niinku päätelty ja hännät on wave in, niin siihen ei kosketa sit niinku enää. Et sit sen kanssa eletään. Ja tää lankahan oli hauska. Me oltiin silloin sä et päässyt, mutta oltiin Essin ja Mirkan kanssa siellä Porvoon lankafestareilla vai mitkä nyt olikaan. Ja siellä tätä Säijevuulin lankaa mä laittaa tähän sen kuvan. Mä olisin halunnut ostaa ton ruskean värin, mutta tytöt sanoi mulle, että ehdottomasti toi niin kuin mintun vihreä, et käy sulle paremmin. Ja mä olin ihan silleen, tosi tommonen värikäs, että jos olisin Sari Nordlund ihminen, niin en kattoisi tähän päinkään. Mutta nyt kun mä katson tota kuvaa, missä mulla on ne vyyhdit vierekkäin, niin siis toi ruskea vaan jotenkin niinku mun mielestä se vaan niinku katoaa sinne. Muistaaksä sen kuvan? Ja laitoin silloin äänestyksen tonne Instaan Roroknitsiin, niin siellä siis 80% äänesti kans mintun vihreätä ja hyvä, että otin sen, koska oon nyt kyllä ihan supertyytyväinen, että sillä mentiin tää kuva. Että toihan on vaan niinku tommonen. No onhan toi kyllä aika valio. Niin, tai ei se vaan niinku. Jotenkin toi kirkastaa koko elämän. Onkohan, no sulla on kyllä, no tää on vähän niinku, ei nyt ihan siis sulla on sinisemmät silmät kuin mitä ehkä niinku, mutta että tämähän menee kivasti sun silmien väriin. Unohdettiin muuten alussa kertoa, että ketä me ollaan. Me ei olla varmaan minkään jakson alkuun kerrottu, mutta sä olet Roroknits ja mä olen project.Anni. Kyllä. Mutta muuten niin on kyllä ihan super tyytyväinen itsestäni, että suoriudun tästä haastavasta pitsistä. Ja tosi nopea sä teit sen. No, mulla oli lomaa siinä. Tää oli mun hääaloitus silloin. Aloitettiin äitin kanssa. Äiti teki vaaleanpunaisesta langasta. Ja hänkin itse asiassa eilen laittoi kuvan, että sai valmiiksi. No miten sun äiti oli tehnyt tuon helman ja noi päättelyt? Mä luulen, että tällä lailla niin kuin siinä ohjeessa oli, jos olisi malttanut lukea. Mutta tästä tuli hyvän kokoinen. Olisinko mä tehnyt sen toisiksi pienimmän koon, että on semmoinen tosi rento istuvuus. Ja
aika kauan vartaloa sai pötköttää, mutta siellä sitten kun äänikirjaa kuunteli ja näin, niin se tuli vähän ehkä, ei mun mielestä ihan niin hyvin erotu tää pitsi tässä vihreässä, että äidin siinä vaaleanpunaisessa. Mä en tiedä, johtuuko se siitä langan väristävä materiaalista, mutta sillä mun mielestä näkyy kivemmin se. Mutta onpahan nyt väkerretty ja jos on jotain mennyt väärin, niin sitä ei kyllä huomaa. Ja toinen, mitä mä just mietin, kun tätä tein, että miten Sari, tai mä niinku silleen haluaisin tietää, että millaisissa tiloissa hän niin kuin suunnittelee näitä pizzejä. Musta tuntuu, että tätä kun alkoi tekemään, niin sitten siellä tuli joku 5001 erilaista niin kuin tapaa tehdä joku silmukka. Sitten mä vaan silleen, ja sitten niin kuin näitä yhdistelmiä, että miten sä yhdistelet niitä silmukoita. Ja sitten lopulta tulee tällainen hieno pitsi. Tai niin mä vaan just silleen, että mitä sun pitää niin kuin vetää, että sä pystyt suunnittelemaan niin näitä. Miten, että suunnitteleeko hän ensin niin kuin paperille, että mä haluan jotain vähän tällaista ja sitten siinä tulee semmoinen kolmio ja suorakaide ja näin. Ja tietääkö hän, että näillä ja näillä silmukoilla se toteutuu? Vai niinku, tekeekö hän vaan ChatGPT:llä, että suunnittelee mulle random pitsikuvio ja sitten hän neuloo sen ja katsoo, että mikä siitä tulee? Että niinku, mutta että siis niinku arvostan tätä niinku työn määrää, mikä tähän varmasti on ihan vaan tähän suunnitteluun. Aivan älytöntä. Ja plus sit vielä, että hänellä löytyy aina niin paljon eri kokoja. Ja tosi monessa on se, että jos sulla on vielä koko tää tai tää, niin tee näin. Jos sulla on tää, niin älä tee tota. Että niinku, myös siinä koko suunnittelussa mun mielestä tehty tosi hyvää työtä. Ja sitten mun mielestä tässä skuutterissa oli vielä hauska, että tää oli se kaavio, mistä mä itse katsoin, mutta sitten siellä oli myös siis kirjoitettu auki tää. Niin sitten mä oon vaan silleen, että silleen rivi kerrallaan. Oh my days and lord, niin mä olin vaan silleen, että tsemppii sille, joka on sen joskus niinku tarkistus lukenut oikeesti. Et ehdottomasti olisin siis mulla kanssa olisi haaveissa tää toppi, että ehkä ensi kesänä, jos mielentilat sen sallii. Oliko miten vaikea sun mielestä se nurja? Ei nyt mitenkään mahdottoman vaikea. Kunhan vaan niinku pysy kartalla, että missä menee ja kyllä tekee. Kyllä. Ja kärsivällisesti, että tämähän nyt on semmoinen, että tätä just sä et voi tehdä tai ajatella mitään muuta. Joo, mäkään en kyennyt siis äänikirjaa kyllä tuossa pitsivaiheessa kuuntelee, että siinä piti vaan niinku sitä hokea, vaikka sitä jotain noin 10 silmukan sarjaa. Ja kyllä niinku ei ollut 5 eikä 10 kertaa, kun joudun olla silleen, että siis mitä mä oon tehnyt ja sit piti vähän purkaa ja palata. Joo, ja se oli kyllä itse asiassa semmoinen, että missä mulla meinasi lähteä järki. Mä tein siis eka pitsiosuutta mä tein ehkä johonkin tänne asti ja sitten se meni vaan niin jotenkin pahasti pieleen, sit mä oon silleen, että nyt fuck it, että mä puran tän kokonaan. Se on niin paha tunne. Niin mutta et se, että kun teki niinku langankierroja, jos sen jälkeen tulee nurjasilmukka, niin siinä kävi ihan siis tosi monesti silleen, että se langankierto niinku tippuu ja sitten sulla menee se koko kaavio ihan sekaisin. Joo, ja sitten sä huomaat sen vasta, kun sä oot tulossa siihen ja sun pitäisi johonkin tiettyyn silmukkaan tehdä tää seuraava, ja sä oot silleen, että se ei ole tässä. Niin. Missä se on? Joo, niin sitten mun sellainen vinkkivitonen ehkä niille, jotka tätä joskus aikoo tehdä, varmaan siis pätee kaikki pitsineuloja, että tämä voi olla, että tämä on ihan tällainen yleinen vinkki, mutta mä laitoin siis, niinku, kun siinä kuitenkin toistui se sama malli kerroksen aikana, niinku vaikka nyt 6 tai 8 kertaa tai miten se nyt meni, niin mä laitoin aina niinku, siis silmukkamerkit niin sen mukaan, koska sitten mä olin silleen, että okei, että mulla pitää aina silmukoiden välissä olla niin kuin näin ja näin monta, että sitten, että jos se heittää jotenkin, niin sitten mä tiedän, että okei, mulla on niin tässä välissä tippunut joku, että se ei niin kuin mene se koko kerros pilalle. Joo, ja se on niin kuin helpompi jäljittää se ongelma. Niin suosittelen, että kun alat tekemään pitsin, laita merkkaa ne niin kuin mallikerrot siihen siis aina. Nyt kun ton kuulen, niin ihan kuin joku olisin ehkä niin kuin kuullut ton jo ennen kuin lähdin tätä tekemään ja mietin, että pitääpä sit muistaa, mutta en näköjään. No, mutta hyvin sä selvisit ilmankin, mutta mä tosiaan jouduin kerran viisastumaan vahingosta. Mutta tässä on onneksi vähän vähemmän toistuu se, että kun tässähän kuitenkin oli joku yli 100 silmukkaa. Että sit siinä olisi kyllä kalissun noin silmukkamerkit kyllä aika huono. Niin, mäkin laitoin vaan ne pelkät hakaneulat, et en laittanut mitään killuttimia. Oliko toi sun eka niinku Sarin tämmönen pitsiohje? Siitä mun piti muuten sanoa, että vaikka tää on hieno ja kiva, niin en mä tiedä, että onko nämä pitsijutut niinku ihan mun no kun mäkin mietin vähän samaa, että nehän on tosi nättejä ja niinku jokainen, joka tunnistaa, että sulla on itse tehty pitsityö päällä, niin tietää kaiken sen niinku työn ja tuskan ja taidon, mikä siellä takana on ollut. Mutta sitten kuitenkin mä niinku mietin, että onko tää mun tyylistä? Mutta tulipahan tehty. Ja mä oon ollut tosi pitkään silleen, että mä en ole niin taitava, että mä osaisin tehdä tämmöisiä pitsitöitä, niin näköjään sitten on kuitenkin. Mä en epäily sua hetken.
Mutta ihanaa. Ja kyllä siis mieluinen työ anyways. Ja kyllä tääkin siis tää nyt on kuitenkin sen verran mun tyyli, että mä kyllä jaksan jossain vaiheessa varmasti nähdä sen vaivan, että mä teen tähän vielä lisää mittaa. Mä en kyllä tuu koskea tohon enää pitkälti kullakaan. Okei. Joo, ja mäkin kyllä laitan tän nyt hetkeksi jäähylle. Joo. Jonkun sellaisen korkeavyötäröisen hameen kanssa tää varmaan niin kuin menisi silleen jo nyt, mut ensi kesänä voit stylailla sitä. Se on ensi kesän asia. Mut mun jäi tosiaan lankaa tämän verran, että otetaan jäämälankavinkkejä vastaan. Mutta eikö sulla ole sitä toista, sitä cashmere-silkkiä kanssa? Valkosta. Niin, sä voit tehdä jotain yhteisjuttua näistä. Ihanaa. Joo. Siitä saattaisi olla just Bottieralla sama. Hyvä. Siitä saisi jonkun vauvan vaatteen. Joo. Luksuspuettu vauva. Ihanaa, että ei saa puklailla sitten. Niin, totta, se on ehkä vähän riski. No mulla oli vähän niin kuin sinä ja mä slaidasin siihen sun kanssa, niin ota sä nyt vielä sit seuraava. Niin kuin mä just mietin, no mulla on vielä yksi toppi. Mulla on nyt ollut vähän tällaisia jotenkin fiiliksiä. Missä välissä sä onkin tehnyt ihan? Tämä aloitin, kun me mentiin Porjatseille. Oli kiva tapahtuma, voin suositella. Neuloin siellä. Halusin tehdä, siis tää oli nyt, mä viime jaksossa puhuin siitä, että mä haluan tehdä tästä poppipunaisesta jotain, niin mä tein tästä tällaisen, mä tuolta Ravelrystä katoin. Tää on semmonen kuin joku Tori Knits Nyk ehkä. Ja tän nimi on siis City Top. Joo, mä oon ehkä nähnyt sen. Niin tää on ihan, siis tää oli tämmönen ihan hauska. Mut sit tässäkin, no niin, nyt mä muistankin, että mikä tässä ärsytti. Tässä ärsytti nimittäin kans lanka, koska siis mä tein sen, mulla on se kompetamekko kans tossa, minkä mä tein siitä linestä. Ja sit mä olin siitä linestä silleen, että tää on ihanaa lankaa, menee niinku oikein silleen tur ja tuntuu tosi mukavalta. Ja sit mä olin silleen, että no mäpäs teen nyt sitten tästä tän niinku siitä tynlinestä. Niin sit tää oli ihan persästä. Se on ihan hullu ohutta, kun mä katson tästä sun kierrettyä joustinta. Niin siis onko sulla joku 2,5 puikot ollut vai? 3. Joo, tosi pientä ja tosi pientä ja sitten on ehkä vähän ärsyttää silleen, että tästä ehkä pikkusen näkyy läpi. En ole nyt kyllä kokeillut päällä, mutta että mulla kans vähän niinku, tää olisi varmasti ihan jees juttu, mutta mulla meni kans vähän niinku moti siihen lankaan, että mulla harmittaa, että se line oli niin kiva, että miksi tää ohut versio sit on vähemmän kiva. No ei mikään ohut ole kiva. Niin. No joo, mä kyllä totesin, että ja sit mä kyllä muutenkin jotenkin totesin, että niinku että mä en tykkää noista kesälangoista niin paljon kuin mä tykkään villalangoista. Mä tykkään niinku esim. Belle on jees, se on DK ja Puresil kaksinkertaisena. Niin. Mutta kaikki ne ohuemmat on kyllä aika työläitä, että voisiko se olla sit se, että sit on pienet puikot ja kestää. Niin ja sit jotenkin, ja sit just se, että ehkä sit pienellä puikolla se jotenkin tulee helposti vaan se yksi säie siitä ja jotenkin, että se on niinku tosi... ne on terävämpiäkin ne pienemmät puikot. Ja sit jotenkin musta tuntuu, että villalanka, niinku vaikka on ohut puikko, mulla oli yksi työ, minkä mä ehkä näytän sitten ensi jaksossa, mutta mulla oli siihen niinku ohut villalanka 3 puikoilla, niin ei tuntunut missään, koska se jotenkin niinku... Mutta villalanka ei säikiinnykään varmasti. Niin että ehkä mä oon sitten enemmän sellainen villalanka-ihminen, että mä oon nyt kyllä tosi iloinen, että syksy tulee ja voi siirtyä takaisin tuohon villalangan pariin. Mutta tähän siis, enpäs nyt muista, että muistan vaan, että tää oli sitä lineä ja tää oli joku punainen väri, minkä mä varmaan sitten kirjoitetaan tuohon noin. Ja on ihana väri kyllä tommonen tää on kiva. Ootko käyttänyt vielä? No en ole nyt oikein käyttänyt, kun mä tästäkin vähän silleen traumatisoiduin, niin ei tehnyt mieli laittaa päälle. Ja mutta tähän on just nyt tehty tää päättely, siis tämmönen ihan basic, että yksi oikein, yksi nurin ja sitten italialainen päättely. Että mä kyllä tykkään siitä, mun mielestä se on jotenkin semmoinen. Siitä tulee aina siistiä, se on jotenkin semmoinen. Ja se on kiva, kun se joustaa, koska se joustaa ja ei jousta. Niin, ja siitä tulee mun mielestä silleen aina niin kuin aika siistin näköinen, että ajattelin tehdä tällaisen samanlaisen reunan, mutta tääkin kyllä vähän tälleen lörähtää. Että ehkä se on tuo lanka sitten tuolla helpossa. Mutta mun mielestä myös I-kordi voisi olla paras, koska se silleen, tiedätkö, niin kuin kerii sen kokoon. Se on niin paksu ja napakka. Kyllä. Mut joo, ihan... Tääkin varmaan, milloinkohan mä sain tämän? Mä sain tämän joskus kesälomalla valmiiksi. Tätä mä neuloin muun muassa myös, kun oltiin tuolla ulkomailla. Niin siellä. Mut ihan jees. Mun mielestä on tosi söpö. Hienosti oot jaksanut. Mutta aika tämmönen pikkutoppi.
ensi kesänä varmasti sitten toikin toivottavasti pääsee päälle. Joo. Noniin. No mulla on sitten nyt kans vähän mehtoppi. Meillä on ollut molemmilla tosi paljon tällaisia mehneuloksia. Vähän kyllä joo. Tää oli toi Ator Loopsin Twisted Loop Top. Niin kuin sä viime kerran mietit, että minkä stopin tekisi. Niin mä päädyin tähän. Ja lankana tässä on se Nako jotain, mitä ostettiin Karnaluksista silloin keväällä, kun käytiin. Ja olisiko se lanka nyt ollut vähän liian paksu kuin mitä tässä ohjeessa oli. Ja mä sitten sen järkeilin niin, että mä otin vähän pienemmän puikon ja tein pienimmän vai toisiksi pienimmän koon. Tai niin kuin ehkä vähän pienemmän koon, mitä olin ajatellut, että mulle kävisi. Ja olin pitkään hyvällä mielellä, kunnes sitten 2 kerää lankaa loppui jossain niin kuin tossa. Ja se ei sitten niin kuin hyvällä tahdollakaan ollut mitenkään niin kuin riittävän mittainen, koska jos kainalo loppuu tohon, niin vyötäröni ei ole 10 senttiä niin kuin pitkä, niin sitten jouduin tilaamaan yhden kerän. Ja kun siis pointtihan oli se, että miksi Karnaluksista sitä lankaa ostettiin, että oliko se oli kuin halpaussaippua. Nyt kun mä tilasin sen yhden kerran posteineen, niin se ideahan meni kyllä siinä. Nopeata tuli ja sain samaa värierää ja kaikkea, että se meni ihan hyvin, mutta nythän sitä myös sit jäi niin kuin joku reilu puoli kerran niin kuin yli, että niin kuin ei. Ja siis mä en tiedä, pitäisikö mun yrittää niin silittää tätä vai venyttää tätä vai laittaa tänne niin kuminauhan, mutta siis tämähän on ihan valtaisa tämä kainalo. Tiedätkö mitä sun pitää tehdä? Se, toi lankojen Heidi, silloin se semmonen, mikä se tekee kaula-aukkoihin. Semmonen piilosilmukoilla vilkkaa. Virkkaa, niin toimisiko se tohon? Niin, voinko mä lähettää, että Heidi sulle, voiko sä korjata? Niin siis kun tää on päällä, kun tää on tosi napakka tää yläosa ja kaulus tulee tosi tänne, niin se menee näin, tänne asti ja näin. Et niin kun, mä kokeilin semmoisten pienten kanafileiden kanssa, mutta niin kun, ei se paljastaa juuri kaiken, mitä pitääkin. Et niin kun, siis mä en ymmärrä, miten tästä tuli näin vitsin iso tästä. Et jos niin kun vertaa, että tässä... Niin, onhan tää kyllä aika huge. Niin, että niinku... En ymmärrä. Oh no. Se tulee jonnekin tonne napaan asti. Et mä mielestäni kyllä tein oikein, mutta tästä on siis varmaan 5 sähköpostia tullut, niin kuin, että hei, olemme löytäneet virheen tästä ohjeesta, että tässä on niin kuin päivitetty versio. Ja ne on kaikki tullut sen jälkeen, kun tää oli jo semivalmis. Niin mä en tiedä, että onko siellä ollut joku megalomaaninen moka esim. Näissä. Vai johtuuko se siitä, että se mun lanka oli liian paksua, että sitten niinku se silmukkamäärä oli vaan niinku too much. Siis tälleen kun tää on, niin ei niinku, kyllä tää näyttää niinku, että ihan kun se peittäisi kyllä kaiken tästä. Siis mä yritin laittaa tän tänään päälle, mutta mä oon kiskoista ja olin silleen, että en mä kyllä voi. Niin mä toivon, että mun äiti tai joku tekisi täällä jotain, koska tykkään tosi... lähetät Heidille. Tai sitten mä lähetän tän Heidille. Niin, koska tykkään tästä väristä ihan hirveästi. Ja tää on kyllä ihana syksynenkin siis silleen. Niin, ja tää niinku muuten tää malli oli kiva ja palmikoitakaan en ole tehnyt paljon, mutta ne tuli kivasti. Ja tää oli sinänsä hauska, kun tää oli niinku koko ajan onko tässä nyt 3 oikein 2 nurin, niin esimerkiksi silloin kun aluksi tehtiin tasona, niin ei ns. Ollut niitä ärsyttäviä nuria kierroksia, koska niitä tuli silleen, ne oli ripoteltu sinne joukkoon. Ja musta oli kiva, kun tää käännettiin, tästä tuli tosi kiva tästä kaulasta ja kun tehtiin vielä aikordilla noin reunat, niin siitä tuli siisti. Ja mä vielä itse asiassa tätä aikordia tehdessä ns. Kavensin vielä, koska mä siinä niitä silmukoita poimiessa olin silleen herre jumala. Niin silleen, tiedätkö, välillä neuloinkin vaikka 3 yhteen. Tyyliin joka 5. kerta tai jotain. Että mä olisin silleen, että vähän kuroudu kasaan, mutta en kyllä niin kuin nyt sitten tiedä. Mutta en tiedä, ehkä voi olla, että syytän vaan tätä lankaa. Ja olisin varmasti voinut tehdä, mä luulen, että mä tein sen toisiksi pienimmän koon. Ehkä mä olisin voinut tehdä vielä sen pienimmän, koska kun tää on joustinta, niin tämähän niin kuin venyy ihan hurjasti. Että kyllähän mä sen niin kuin venyttämällä saan riittämään, mutta kun se vetää kuitenkin kasaan, niin sitten se ei niin kuin vörki. Mutta ohje oli muuten mun mielestä kyllä hyvä ja kiva ja erilainen. Ja halusinkin tehdä tämmöisen topin, mikä ei ole vaan peruspötkötystä. Lanka oli kiva.
ja näin, mutta jotenkin nyt jotkut asiat ei kohdanneet. Että jos joku on tehnyt tämän saman, niin kertokaa fiiliksiä, tai jos joku on jopa perehtynyt, että mitä ne maagiset korjaukset olivat, mitä sinne tehtiin, niin olisi kiva kuulla. Koska itsehän vaan poistin ne sähköpostit. En tiedä miksi. Mutta tässä oli mun mielestä ihan kiva tää Helman päättely kanssa. Siis ei mitään muuta kuin vaan oikea päättely ja se on siinä. Ja ei mun mielestä, eikö mene ihan kivan näköisesti? Mä just eikö siitä tuu, no saat kyllä aika hyvin, kun musta tuntuu, että monesti kun alkaa päättelee, niin se menee semmoiseksi, siis kun tekee vaan semmoisen ylipetokavennnuspäättelyn, niin tulee kireätä. No maybe it's just me. It's just you. Tai sitten tässä on oikeasti myös niin helkkaristi näitä silmukoita. Siis tää on aivan valtava siis. Pitäisikö me... Paljonkohan tossa oli silmukoita, muistatko? Joo. Siis mitä, että purkaisit? Niin. Niin kuin koko heillä hoidon. No kun siis musta tuntuu, että tästä voisi tehdä puolta pienemmän. Kato miten leveä tää on. Tää on meillä semmonen yhteispaita. Purat ton, niin sä saat 2 toppia siitä langasta. Ai että aluekin nyt taas ärsyttää. Mä muistanut, että tää oli näin ärsyttävä juttu. Mutta toi on kyllä ikävää, että jos näet hirveän vaivan, siis se mikä muakin tavallaan olisi mun topeissa harmittaa, että näet hirveän vaivan asian tekemiseen sitten on sellainen olo, että ei tää kyllä niinku istu tai muuten sitten vähän silleen, että tämmöistä tää on. Se opettaa. Neulominen opettaa kestämään pettymyksiä. Niin, toisille se on helpompaa kuin toisille. Mutta mä olin tähän mä olin tyytyväinen. Niin, no tää oli mun seuraava. Siis tää on Camisole number 9. Kukas se on? Onko se My Favorite Things? Knitwear? Varmasti. Tää on aika tällään perustoppi. Ei mitään ihmeellistä. Tässä oli vaan tehtiin nämä reunat. Siihen oli 2 vaihtoehtoa. Mä tein nyt tän vähän työelämän vaihtoehdon, että tässä niinku... Oho. Am I better than everyone? Ei, mutta kun tää oli niin aika perustoppi, kun tääkin oli tosi paljon sitä sellaista pötkön, niin sit mä ajattelin, että tämähän oli se joku toinen vaihtoehto. Mutta mä tein silleen, että niinku nurjalta puolelta poimittiin tavallaan ne silmukot ja sitten niinku sieltä neulottiin oikeita ja sitten tää käännettiin niinku tähän etupuolelle ja mä ehkä ompelin tän neulakin. Niin tehtiin siis näihin hihansuihin ja sitten tähän kaula-aukkoon. Ja täällä on tää helma päätelty samalla lailla kuin noissa muissa. Mutta tästä tuli jotenkin kiva. Tästä päättelystä. Mutta mä nyt taas, kun tää on siis tehty tosta... Niin, mikäs lanka sulla on? Sunday. Siis... Villaa. No Merino-villaa. Niin, tuntuu... Tätä oli paljon kivempi neuloa. Ja sitten tää jotenkin asettuu paremmin tää helma, että toi ei ole sellainen lörpy. Joo, mutta ehkä se on, että noi pellava puuvilla kasvikuitulangat sit vähän niinku tolleen lölleröityy. Mutta tätäkään on nyt... Mä oon siis tehnyt nämä kaikki topit ja mä en ole käyttänyt näitä kauheasti. Mutta tää on näistä niinku ehkä silleen, mitä mä nyt oon niinku eniten laittanut päälleni. Eikä kyllä mun mielestä ole mitenkään silleen hiostoa vaikka nyt. Mutta kun mä olin taas itse siinä uskoisin, että Merinovilla kyllä hengittää. Joo, kyllä mä luulen. Niin, ihana toi sävy sopii kyllä sulle. No kiitos, koska siis me oltiin yksissä semmoisessa lanseeraustilaisuudessa, siis semmoisen värianalyysifirman. Pitikö sitä semmoinen mies? Joo. Koska mä näin, että mun yksi tuttu oli siellä ja sitten päädyin seuraamaan tai selailemaan sitä IG:tä. Oli ihan silleen, että wow. Siis ihan Vanguard style. Joo. Joo, niin aika siistiä. Siinä siis tuli silleen just, että en ole siis itse käynyt värianalyysissä, mä oon tehnyt siis ChatGPT:llä värianalyysin ja ChatGPT sanoo, että mä oon soft autumn. Niin siis tää ei kuulemma olisi mun väri, tää olisi niinku sellaisen... lämpöiset sävyt. Niin ja sellaiset just, ja siis tää olisi niinku kai sellainen kevät-ihmisen väri, tämmönen kirkas. Mutta en mä tiedä, mun mielestä tää kyllä sopii. Meidän pitäisi mennä kyllä siihen oikeasti siihen oikeaan värianalyysiin. Joo, niin kun no kun joo, tää Vanguard Style on tällainen niin vähän luksus. No kun näin mä ymmärsin luksusvärianalyysi, niin olen kiinnostunut. Siis niin any case. Niin että jos nyt pitää paikkansa, musta olisi kyllä siis ihan mielenkiintoista käydä siinä värianalyysissä, niin mutta että sittenhän mulle just sopisi
ei todellakaan tällainen kirkas punainen, eikä myöskään tällainen valjun harmaa. Mutta se sun Sailor Swiftin oranssi lämmin ruosteen punertava, niin se olisi aika sun. Niin. Mut sitten eikä siis myöskään tämä. Mutta sitten tosta, mitä mä oon niinku miettinyt, eikä myöskään siis Navy Blue, mistä mä itse tykkään. Mun mielestä se nimenomaan on sun sävy, mutta ehkä sit pitäisi uskaltaa kokeilla myös niitä muita värejä. Niin niin sitä mä oon miettinyt, että sitten jos menee tuollaiseen värianalyysiin ja sitten sulle tulee, että okei, että sun väripaletti on tää, niin mitäs sitten jos niinku sä tykkäätkin vaikka just? No mutta toihan se just on, että jokainen saa käyttää just niitä, mitä haluaa. Mutta jos on interested ja haluaa vinkkejä tai tipsiä tai on silleen, että en oikein tiedä, että mikä mulle sopisi, niin sitten. Ja kyllä mustakin siis niinku mielenkiinnosta olisi silleen tosi kiva käydä, että sitten ehkä silleen osaisit niinku tulevaisuutta ajatellen. Ja mä esimerkiksi veikkaan, että vaikka niinku vaaleansininen, niin mä tykkään sellaisesta tosi, semmoisesta kirkkoa vaaleansinestä, mitä mulla ei nyt tässä ole käsillä. Ja mä oon siitä aika varma, että mä nyt en ole mikään kesäihminen, kelle niin esimerkiksi se vaaleansininen silleen sopii. Mutta että sit just, että mun mielestä se on niinku kiva väri. Mutta siis ihan mielenkiinnosta olisi kyllä hauska silleen tietää, että mikä se oma oikea väripaletti niin kuin on ja sitten toimii sen mukaan. Eihän se nyt tietenkään tarkoita sitä, että sitä pitäisi niin kuin hamaan hautaan asti seurata sitä. Niinpä. Mutta silleen tinkkinä, jos haluaa kokeilla. Niin. Mutta pitäisi kyllä mennä. Pitäisi mennä yhdessä joskus. Kivaa. Kuvata siitä jakso. Upeeta. No muun muassa toi Vanguard Style tekee kuulemma myös sellaisia parianalyysejä. Ihanaa. Ja eikö siinä saa sit kans meikkivinkkejä vähän? Siinä oli meikkivinkkejä, koruvinkkejä, tuoksuvinkkejä. Et siinä kyllä niin kun... Tuoksukin? Joo, siis sekin on mun mielestä silleen jännä, että minkä mä tavallaan ymmärrän, että kyllähän niin eri ihmisille sopii eri tuoksut. Mutta enpä ajatella. Wow. Superjännää. Kyllä. Ootapas, onkohan mulla vielä jotain valmista? No on. Tähän kuuluu video, koska tämä on toimitettu jo lahjan saajalle. Oi. Ja osaisinkohan mä laittaa tämän sitten niin kuin samaan aikaan pyörimään sekä sulle että katsojille ja sit saatte niin kuin yhdessä reagoida. Mä vilautan teille nyt tätä mansikkapipoa, joka valmistui mun ystävän tulevalle lapselle. Se on aika huge. Ei varmaan ihan vauvan kokoinen pää oo. Tää oli se Novitan mansikkapipo-ohje, mikä tulee kun googlaa. Ja tuli tosi nopsaa. Pilkut tein silleen, että ekalla kerroksella neuloin ihan normaalisti, mutta tokasta pilkusta eteenpäin tajusin nostaa sen niin kuin ekan kerroksen, niin se jäi vähän paremmin näkyviin. Ja toi kuitenkin rullautuu niin paljon, että ei mun mielestä huomaa sitä eroa, kun toi melkeinpä toi eka pilkkukerros jää melkein piiloon. Ja tää koko. Siis tämähän menee melkein mun päähän. Tai siis menee. Niin voi olla, että mun ystävän lapsi saa tästä sitten ihan tämmösen loppuelämän hatun. Siis mun täytyy nyt katsoa sitä ohjetta, että lukiko siinä, että se on jollakin 5-vuotiaalle vai niinku mikä juttu. Mut joo, tää menee nyt pakettiin, niin saa nähdä, miten pääsee käyttöön sitten. Ja siis mun ystävähän taisi, että no hän antaa sen sitten joku... Sulla oli tuollainen kuva siitä. Niin oli. Että hän antaa sen rippilahjaksi tai sitten ylioppilaslahjaksi. Tai sitten kun hän täyttää 18, niin antaa sen sitten hänelle. Niin, siis mä ajatus on tärkeä. Siis mun mielestä se oli kyllä vauvalle, niin mä en niinku ymmärrä, että mitä siinä tapahtui. No sä teet ihan ohjeen mukaan ja ohjeen mukaisilla langoilla. Joo. Tai niinku, kyllä salee. Ehkä sä oot näiden neulomusten kanssa astunut aina johonkin sellaiseen uuteen avaruuteen. Super. Cutie. Et joo, en mä tiedä. Mä oon kyllä nähnyt, kun ihmiset on Jodelissakin puhunut. Siis, että tuolla ohjeella tehdään. Enkä mä kyllä ole törmännyt, että siellä olisi kukaan sanonut, tai että menee niin kuin pieleen. Mun pää on vaan 5-vuotiaan kokoinen. No ei nyt. Mutta sai kyllä ystävä hyvät naurut ja oli silleen, että hän hilloo tätä ja sitten kun se täyttää 18, niin sitten se annetaan.
näin kyllä, että sit yksi ystävä, joka oli saanut vauvan, niin oli itse tehnyt mansikkapipon. Ja sitten se näytti vauvan päähän tosi sopivalta, niin mä laitoin kuvan tästä itsestäni tämä hattu päässä ja oli silleen, että ottaisin linkkejä vastaan tuon kokoisen neulomisesta. Niin hän sitten sanoi, että monta silmukkaa oli ja millä ohjeella oli tehnyt. Niin mä ajattelin, että voisin yrittää tehdä nyt uudestaan vielä. Mulla on noin lokakuuhun asti aikaa. Tai on varmaan enemmällekin. Niin, voisi yrittää tehdä vaikka mustikka- tai lakkaversion. Mä oon nähnyt myös sellaisia, että tiedätkö, kun joissain neuleissa tehdään niitä semmosia bubbleja. Nyt tiedätkö, tekisi semmoisen hillalakka tai sitten semmoisen vadelman tai karhuvatukka tai semmoisen, niin kuin, mutta että tekisi sillä bubblella. Joo. Noniin. Upeeta. Joo, noista on myös silleen, että tekee keltaiselle, sitten se on sellainen sitruunapipo. Ihanaa. Ehkä mä yritän vielä. Ja siis mikä on nyt noissa lasten jutuissa kiva, kun tulee niin nopsaa, niin motivoi. Se on nopeata dopamiinia. Paitsi tästä nämä dopaniimit. Dopamiimit. Katos kyllä aika nopeata tämän lopputuloksen kanssa. Mutta, joo. Mut jos siellä on kokeneita äitejä tai isoäitejä, jotka on tehnyt harvasen päivä noita marjapipoja, niin jos teillä on joku luotto-ohje, niin hit us up. Kyllä. Mut siinä oli mun kaikki mulla on vielä yksi valmis. Semivalmistuneet. Tätä mä oon käyttänyt paljon. Kompetamekko. Tää valmistuu mulla. Mulla oli tää siellä porjat siellä päällä ja mä laitoin tästä itse asiassa kuvankin Instagramiin. Niin tää oli kyllä siis kiva. Joo, mä testineuloin ton Lauralle silloin ja sekoilin tapani mukaan, mutta siis niin kun ohje on kyllä hyvä, nyt kun se on testattu. Joo, ja siis tää oli kiva, että tässä on niinku just, että tää ei ole semmonen tämmönen, vaan että tässä on vähän niinku kurvia. Niin. Joo, mun mielestä se on vähän Lauran erikoisalaakin, että hän itse mun mielestä modaa usein ohjeita silleen, että tekee vyötäröön ne kavennukset ja lantion levennykset. Ne tulee tosi imartelevia asuja. Kyllä. Ja kivan pituinen, sulla monta kerää sä käytit. Mä tein tästä pikkusen pitemmän kuin siinä niinku ohjeessa oli, koska mä en itse tykkää sellaista kauhean lyhyistä vaatteista, että pitää sitten niinku miettiä sitä, että nykii sitä alas. Niin olisikohan ohjeessa ollut, että 6 kerää, tein muistaakseni sen toisiksi pienimmän koon, niin 6 kerää, niin mä olin ehkä ostanut 7 ja sitten mulla meni oikeastaan niinku ihan siis kaikki. Mutta mä tein tästä jo vähän siis pikkusen pitemmän. Että sit voi olla mukavasti, mutta kyllähän tässäkin on, että täällä pitää nyt alla esimerkiksi olla siis jotkut shortsit. Joo. Ettei näy. Ei kai kukaan tämän ikäinen lähde minnekään ilman shortseja. Ja kaunis toi väri. Tää oli kiva. Tää on siis tehty nyt siitä linestä, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Sandnesgarn. Joku ei ole niin perillä. Tää oli joku sellainen vanha vaalea vihreä tai joku semmonen murrettu vaalea. Vai joku salvia? Ei ollut salvia, vaan murrettu vaalea vihreä oli se väri. Joo, tosi kaunis. Sopisiko toi nyt sit syksylle? Niin siis mä niinku siellä suojan vuoden aikaa, että no ei kun tää on kesämekko. Syksy ihmiselle. No, niin. I don't know. What you Kyllä mun mielestä tommoset murretut pehmeät sävyt. Niin. Sulle sopii kaikki. Ehkä mä olen kaikki vuoden ajat. Sä oot universe. All year, every year. Tää on muuten hauska. Mun mielestä olikohan Laura tehnyt itekin ehkä tästä vihreästä. Niin tässä kuvassa, mikä mulla on täällä, niin eikö näytä ihan tollaiselta vaaleelta? Ei näytä vihreältä ollenkaan. Koska niissä Lauran kuvissakin mä olin ihan silleen, että sillähän on tommonen bacon värinen se, vaikka se on vihreä vissiin se mekko, itse tekemä mekko. Joo. Niin tää on jotenkin hassu, että tää näyttää niinku tietynlaisissa kuvissa ihan vaaleelta tää väri, mutta kyllähän se nyt tässä on ihan selvästi tommonen vihreä. Mutta tän nimi oli murrettu vaalea vihreä. 318 grammaa. Ootpa tarkasti laittanut. No, Pitäisikö munkin alkaa? Kun toi on kyllä, käytetään Knit and Note-appia molemmat ja toi on kyllä tosi näppärä, että sieltä kyllä muistaa, että mitkä puikot ja mikä koko ja mitä on. Ja ylipäätään, että mitä on tekemässä. Mullakin esimerkiksi, mäkin olen vähän tehnyt noita pienten lasten neuleita, niin sitten kun mulla oli yhdessä vaiheessa, mulla oli 2 niin kuin samaa aikaa puikolle eri kokoisia, niin sitten mä menin jo yhdessä sekaisin, että kun niin sitten tavallaan helppo sille tarkistaa, että mitäs kokoa mä nyt olinkaan tästä tekemässä. Niin. Ja sitten tää pystyy kivasti tälleen tätä. Ai niin, sä oot jaksanut laittaa vielä kaikki sun kerät sinne. Tässiä käyttämään.
Voit ottaa myös screenshotin, niin mä voin laittaa. Niin pystyy seuraamaan. Mun Stashillähän menee siis tosi huonosti. Että... Eikö sä ole ollut tässä koko ajan vähän niin kuin, että sä et saisi ostaa? Joo. Mistä sainkin nyt loistavan aasinsillan asia, mistä mä halusin puhua. Siis mulla on mun äitin kanssa semmonen neulebingo. Siis mä mietin, että mä olisin halunnut tehdä nyt syksyksi semmoisen syksyneulojan bingo. Löytänyt nyt sitä bingolappua, mutta siis siinä oli sellainen juttu, mikä tuntui vähän niin kuin henkilökohtaiselta hyökkäykseltä, että ole kuukausi ostamatta lankaa. Ja sitten mä olin ihan silleen, että excuse me, what? Mutta mä olin koko heinäkuun ostamatta lankaa. Mutta sä olit silloin kipeänä, etkö ollutkin? En ollut heinäkuussa kipeänä. No hertti. Aika reipasta. Kyllä mullakin varmaan. Että ansaitsen kyllä pienet tästä. Tai ainakin voisi kuvitella, että jos katsoo taaksepäin, että no kai siellä nyt on joku kuukauden pätkä ollut ostamatta, mutta voi hyvin olla. Voi olla, että on siis ollut niinku ihan siis, että yli 30 päivää, mutta kun mä halusin olla vielä silleen, että mä olen sitten niinku jonkun kalenterikuukauden no, tosi ostamatta. Hyvä. Mutta mä mietin, että olisi kiva tehdä joku syksy edition. Että just silleen neulokynttilän valossa tai neulo teekupposen äärellä tai neulo kun sataa tai neulo joku syysasuste. Tehdä semmoinen. No miksi voitais? Yhteiseen jakoon. Ja kadotin ajatukseni kyllä nyt aivan täysin. Mutta nämä oli nyt niin kuin nämä valmiit. Joo. Mennäänkö sitten keskeneräiset? Esitelläänkö tää, mikä meillä on molemmilla vähän kesken? Joo. Mä en oo koskenut tähän. En mäkään. Sitten alkukesän. Novitalla alkoi joskus alkukesästä se Milla Neuletakin Knit Along. Missä oli tää hehkulanka. Kiitos Novita. Päästiin mukaan tälleen vähän. Ja mä pysyin hyvin mukana siis ehkä sen 3 ekaa viikkoa. Joo. Eli mä oon nyt päässyt tässä. Mulla on tämmönen vaaleansininen väri. Tän nimi oli Söpö, mikä mun mielestä on kyllä semmoinen niin kuin kuvaa tätä väriä. Apua. Mulla oli siis vaan tää valkoinen. Mä en muista, oli tälle varmaan joku nätimpikin nimi. Eikö me olla aika about jarrollaan? No sä oot vähän pidemmän. Mä oon nyt siinä. Ei, mulla on helmakin valmis. Jesta, siis eihän tässä olisi kuin hihat enää. Näin. Onko sulla niinku... niin tääkin on valmis, joo. Mut mä olin sluiba ja mä skippasin noi taskut. No mä olin taas silleen, että kun tää oli muuten aika tällaista yksinkertaista, niin sit mä ajattelin, että tehdään nyt vähän jotain haastetta, niin mä teen tän taskullisen version. Joo, mä en kyennyt. Joo. Mut joo, niin mä oon siis niinku nyt siinä vaiheessa, että mun pitäisi aloittaa tää Helmaresori, mutta nyt en. Tää on ehkä vähän nyt semmoinen, mä en silloin kesäkuumalla jotenkin jaksanut, ja sit mulla tuli noi kaikki kesäneuleet, niin tää vähän nyt niinku jäi. Joo, että tää oli silleen ehkä vähän niinku hassu ajoitus silleen kesän kynnykselle. Toki viileät Suomen kesäillat kaikki tietää, mutta siis mä menetin järkeni, kun mä mökillä just oli alkanut ne niinku kuumat kelit. Mä olin niinku laittanut koko kehoni täyteen aurinkorasvaa ja mulla oli niin pienet bikinit päällä kuin vaan voi olla ja hiki vaan virtas ja mä tein tätä ja tätä kun tässä on mohaeria, niin tätä pörröä vaan pöllys. Ja mulla oli kädet ja kaikki niin tahmeena. Oli sitä hikeä, aurinkorasvaa ja tätä pöllys. Ja kun mä pyyhin näin, niin mulla jäi sitä karvaa naamaan. Sitten mä olin vaan, että nyt mä en pysty, että nyt mä pakkaan tän jonnekin niin kuin syvälle suohon. Ja että katellaan joskus marraskuussa. Ja mä olin silleen, että nyt mä menen ostaa kesälankoja. Ja sitten mä lähdinkin tekemään tätä. Ja yhtä toista, mikä mulla on tuolla nyt vielä kesken, mikä on sekin semmoinen tosi epäonninen toppi, niin tää oli siis nyt tohon kesän hetkeen aivan niinku, en pystynyt. Mutta ootan kyllä, että saan nyt jatkaa sen valmiiksi. Mulla on tosi kivat napit tohon itse asiassa ostettuna. Sieltä Porvoon neulefestareilta, niin semmonen kuin Laurel Knits, niin tämmöiset tosi söpöt vihertävät glitternapit. Mä ajattelin, että hauska kombo. Että kun tää on tämmönen valkoinen pleini, niin sit mä ajattelin, että oisko söpö, että siinä olisi tämmöset vähän värikkäämmät napit. No ois. Sulla on nyt selvästi tällainen niin vihreä kausi menossa. On, kyllä. Niin oottelen kyllä, että pääsen tän tekemään joskus valmiiksi, mutta tuli niinku tosi paha semmonen, että
ei pysty. Mutta pakko kyllä sanoa, mä nimittäin odotin tästä langasta pahempaa. Siis mä niinku olin tästä silleen, että no, kun kysyttiin mukaan, mä why not? Ja sitten mä kyllä ajattelin sitä, kun mä mietin, että apua, että onko se niinku ihan tosi sellainen katkeran kutiava lanka. Mutta nyt kun tätä on neulonut, niin ei tää kyllä mun mielestä. Tää on ollut silleen niinku yllättävän pehmeä. Ja mä uskon, että vaikka se nyt tuossa neuloissa pöllyää, niin sit kun sen kastelee, niin sit se on siinä. Ja käyttää muutaman kerran, niin se on. Ja ehkä kerran vähän silleen, tietsä, siistii jollain harjalla. Niin tää oli silleen ihan mukava ylläri. Joo. Ja nyt tää sun sininen väri on kyllä ihan supernätti. Mä mietin itse, että miksi mä otin mulla valkoisen, mutta tosi nätti. Mutta tääkin nyt taas, että onko tämä mun väri. Voi ei, se joudut antaa sen ehkä mulle. Mä en ollut nappiasiaa miettinyt nyt yhtään, että mulla ei ole kyllä mitään ajatusta. Tähän voisi ehkä sopia sellaiset joku vähän överikrumeluurinapit. Joo, tuolla Sunday Knitting Clubillahan on ihan sairaan hienoja. Joo, tuo nappien valinta kuulostaa kyllä asiat, mitä mä en niin jaksaisi tehdä. No, kyllä se siitä. Mut joo, maybe someday. Kyllä tämä nyt olisi ihan kiva saada tässä. Mutta jos valmiiksi. Ja tämä on tosi kevyt. Siis niin on. Tämmönen niin kuin lämmin varmasti, mutta ei semmoinen raskas. Kuin esim. Vaikka champagne, missä on merinoja. No tää on just se, niin tää on aika tämmöinen painava. Mutta toi olisi ollut ehkä, jos toi olisi alkanut vähän aikaisemmin, silleen sanotaan huhti-toukokuussa, niin sitten se olisi ollut kesälle just niin kuin täydellinen. Ei jäänyt paljosta kiinni, mutta niin kuin se vaan oli aivan liikaa siinä hiessä. Mutta jos joku teistä osallistui tuohon, niin kertokaa, kerkesittekö saada valmiiksi tai minkä version teitte vai tuliko teilläkin semmoinen, että nyt ei kyllä pysty, kun oli niin upean kuuma se heinäkuu. Kyllä. Mut joo. Kiva kyllä, että päästiin osallistumaan tuohon. Oli hieno hetki. Ja odotan kyllä, että saatan valmiiksi. Joo. Ehkä jo ensi videossa sitten esitellään. Tai sitä seuraavassa. No mut hei sitten. Mulla jäi vielä yksi kesäprojekti kesken. Valmistuuko nyt vielä? Nähtäväksi jää. Tässä on vielä 1 viikko kesää jäljellä. Siis onkohan mulla joku kehodysmorfia, kun mä niinku luulen tekeväni itteni kokoisia ja sitten nämä on aivan siis todella suuria. Aloin siis tekemään tästä Lineestä. Ihana tämmönen ice vaaleansininen Audrey-toppia. Ja tämähän lähdettiin tekemään alhaalta ylöspäin. Ja siitä mä olen kuullut, siis siitä, että alhaalta ylöspäin tehdään, niin olen kuullut paljon. Mutta kun mulla on special place in my heart, koska mun eka neula, minkä mä ikinä tein noin vuosi sitten, oli tää islantilainen neule ja se tehtiin alhaalta ylöspäin. Ja koska mä en ollut ikinä tehnyt mitään muuta, mä en tiennyt pahemmasta tai paremmasta, niin se oli ihan silleen fine mulle. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon tehnyt vain ylhäältä päin, niin mä oon silleen, että onhan tää kivempaa, mutta niin kun mä muistelen lämmöllä sitä, koska se oli se mun eka. Niin nyt kun tää aloitettiin alhaalta, niin mä ajattelin silleen, että ei paha juttu ollenkaan. Että I have done this before. Ja niin kun todella alkumatkalla tässä neulojana, niin no worries at all. Siis herranä hihatkin neulottiin erikseen. Siis miten erikseen? Että sä neuloit eka sen hihan? Ja sit se silleen jotenkin. Että se oli niin kuin hihasaari in real life oikeesti. Mieti, sä oot ollut silloin vaan silleen niin kuin mitään tietämättömänä. Tää varmaan menee näin. Ihan hirveetä. No, tekisitkö nyt, jos tulisi tollain ohen sitten iso skip? Mähän ostin sen yhden ihanan golfpaidan. Mistä kun siinä oli silleen etukappale, takakappale, hihaa, niin se jäi siihen. Mut olin uhkarohkea ja aloin tekemään pienintä kokoa. Ja mä laitan tähän vielä sen kuvan, mikä me otettiin siis Menitassa Maisan kanssa, kun mulla ei sit lanka niinku riittänyt. Ja sitten Maisa otti kuvan ja oli silleen, että Roosa, että toi on ihan valtava sulle toi paita. Että siis tämä on pienin koko ja sen piti olla tyköistuva toppi. No mähän mahutaan molemmat tästä tänne sisään. Niin, että niinku mitä tässä on tapahtunut. Ja line oli yksi ohjelangoista vielä. Että niinku onko mun käsiala vaan ihan superlöysää, koska näköjään nämä kaikki, mitä mä oon tehnyt, on ollut liian isoja. Mutta siis niinku, ei kyllä niinku mun mielestä mun vyötärön ympärys niinku.
Mitä? Niin, sit mä olin silleen, että voi luoja. Ja sitten mä konsultoin sua ja sit sä olit silleen, että no aloitat uuden, että vaihat mihinkäs me päädyttiin. Sanoit sä, että pienemmät puikot. Ja varmaan nyt pienin mahdollinen koko ehkä. Mun mielestä mä tein pienintä jo silloin. Mä ollut, että mä tein ässää. Musta tuntuu, että se puhelu meni silleen, että mä en edes neuvonut mitään, että sä vaan räntäsit. Sitten sä olit silleen, että mä teen pienemmin puikoista. Mä olin silleen, että ok, hyvä. Niin, että sä varmaan vaan kuuntelit. Mä olin vaan silleen, että siis kato kun näin ja dadadadada ja jaada ja näin, että eikö kannata tehdä näin, että joo, kiitos, mä teen näin. Sitten sä olit vaan, okei. Niin, olisiko se nyt sitten niin, että mä otin, ehkä tää oli sit ässä, niin mä vaihoin XS:ään ja otin pienemmät puikot ja nyt niinku. No, mutta nythän tää on kyllä paremman. Mikä puikko sulla on nyt tässä? En mä muista, kun ne on vaihdettu jonnekin muualle käyttöön. Okei. Mutta ton takia se knitternoutu olisi kyllä hyvä, että sit sinne voisi kirjaa, että mikä on käytössä. Mun mielestä tää kyllä on siellä. Okei, no niin. Mutta mä vaan katon, että mikä se ohje oli ja otan sit siitä pienemmän. Mutta niin kun mä olin näin pitkällä jo kuitenkin tässä toisessa, että mä olin alkanut tekemään sitä niin etukappaleen kavennusta jo, niin kun mä olin niin pitkällä ja mä olin tehnyt tätä aika semivauhdilla ja raivolla, koska tää oli. Niin, mä olin sen ton Millakalin jälkeen innossani näistä kesälangoista, niin mä olin aloittanut tämänkin silleen, että jes, ei nöyhtää, ei pöllyä, että niinku vauhtia. Sitten kun myöhemmin aloittaa alusta, niin sitten mä olin vähän silleen, että ehkä sitten ensi kesänä. Koska nyt mulla on jo katse suunnattuna noihin syksyisempiin juttuihin, mutta niinku, onko joku tehnyt siis tälleenhän tästä tulisi toppi. Jätät vaan noin ne kaapelit on. Joo. Upea. Et jos joku on tehnyt tätä OG-toppia, niin kokemuksia otetaan vastaan. Siis mitenhän mulla on nyt mennyt näin mönkään kaikki? Miten mä pakko kyllä sanoa, että tää on kyllä nyt pienemmän puikolla. Jotenkin ehkä kun se menee tiiviimmin, niin on tää niinku pinta on jotenkin ehkä vähän silleen paremman näköistä. Joo. Ehkä sit mulla on niin löysä käsiala, että mun pitäisi niin kuin automatically pienentää. Sehän voi olla. Sun pitäisi nyt mittaa tosta nyt sen kauden. Mun mielestä vielä laskin tiheyden ja se oli tyylin, että ehkä heitti yhdellä silmukalla. Niinpä toki, oli, sä sanoit, jos silmukoita on ihan sikana, niin kyllähän se yksikin silmukka kertaantuu sitä aika moneen otteeseen. No herranen aika, mitäs toi yksi, mitä mä nyt teen, niin siinä on siis vellelanka, mikä on sama kuin nyt, kun aloit siitä tekemään. Tai siis. Ja siinä on siis 5 puikot. Mikä se on? Kerro. Katsellaan tätä sitten ensi kesänä. Tilasin tuolta Dropsilla oli ale tuossa kesällä, niin tilattiin äitin kanssa. Mä tilasin tätä belleä ja tarkoituksena on tehdä tästä toi My Favorite Things Knitwearin blouse numero 1 yksinkertaisena tästä. Ja oon nyt silleen aloittanut tästä kaula-aukosta. Ja tässä on siis 5 puikot. Ja näyttääköhän tää nyt sitten aika löperöltä. Tuleekohan tästäkin ihan valtaisa? No ei toi nyt näy. No sen näkee varmasti sitten. Mutta voi olla myös, että mä oon mennyt tässä alussa vähän, kun tässä on tehty tätä raglania vähän silleen hassusti. Niin voi olla, että on mennyt vähän sekaisin, että pitäisikö vaan aloittaa 4 alusta. Niin, se et ole kyllä kauhean pitkällä tuossa. Aina vähän ikävää kuitenkin. Mitä? Aina ikävää aloittaa alusta. No mut nyt sä et ole vielä kauhean pitkällä, niin nyt vaan suck it up. Joo. Mun mielestä se on ikävämpää tehdä valmiiksi sitten olla sillä, että tää ei mätsää. Niin, no voi olla, koska mä en ole ihan 100 varma. No niin. Mitähän mä nyt taas tässä on sitten tehnyt samaan aikaan jotain. Joo. Mutta sanokaa, ootteko tehnyt, mitäs toi belle nyt on? 50 grammassa on 125 metriä ehkä. 120 metriä. Niin mutta tossakin suosituspuikko on 4. Niin siinä ohjeessa oli 5.
Mä oon ihan pienempää. Joo. Mittaatko nyt tästä sen kauken? Katsot, että mätsääkö se. Ja sitten tarvittaisiin teet pienemmän puikolla vaikka isomman koon. Joo, mutta mä oon varmaan lankaakin ostanut taas vähän sniidusti. Tää on nyt taas vähän tämmönen red flag mussa, että mun mielestä niinku, mä oon semmoinen yltiöpositiivinen, että kun mun mielestä on tosi ärsyttävää, että jos sitä lankaa esim. Tämän kanssa kävi, että mulla jäi oikeasti yli puolet siitä kerästä, niin mun mielestä se on pahempi, että sitä jää yli, vaan sit mä oon vaan silleen, että jos ohjeessa on 7 kerran, niin mä oon silleen, no kyllä se 6 riittää, vaikka silleen. Ei millään. Niin, vaikka nääkin oli siis ihan älyttömän halpoja, kun sen Alen kanssa tilasi. Niin on toi ilman alennustakin ihan tosi edukasta lankaa. Mä olin silti silleen, että no jos mä tilaan vaan 5, että kyllä se varmaan kun mun mielestä on tosi tyydyttävää, että niinku kaikki lanka menee. Eikä jää niitä vitsin nöttösiä, koska mä en kyllä saa käytettyä niitä mihinkään. Ja sit kun onhan sitä kaikkea jämälankavillapaitaa sun muuta, mutta sitten kun ne on niin montaa eri materiaalia, että ei siitä niinku. Mutta ehkä kun mä oon neulonut vasta niin vähän aikaa, että ehkä niitä sitten kertyy tarpeeksi pikkuhiljaa. Niin, ehkä sun pitää vaan hyväksyä se, että toi on taistelu, mitä sä et voi niinku voittaa. Joo. Niin, hyvähän se on, että pyrkii siihen, että ei niitä jämiä jäisi. Kyllä mäkin sit, mutta mä en mene noin pitkälle sen kanssa. Joo. Mutta tää on nyt silleen oikeasti aktiivisin keskeneräinen ja tästä on silleen hyvillä fiiliksillä ja ehkä tän nyt vielä puran tai pyydän sua laskea sen kauken, kun mua ärsyttää se. Ja siis 3. red flag, että jos mä neulon mun äitin kanssa ja on vaikka just joku, että ihan vaan aloitus, että luo vaikka X määrä silmukoita, niin sit mä aina äitille silleen, että laske. Et kyllä mä teen sen itse silloin, kun on pakko, mutta jos mä oon äitin kanssa, niin mä oon se, että äiti, voiko sä laskea? Ja sit, sitten äiti on vielä niin kiinnitti, että se on joo okei, kulta. Ja sitten se sanoo, että no 120. Sitten mä sanoin, että no ootko varma? Sitten se vaan, että no mä lasken täällä uudestaan. Ihana. Ja sitten esimerkiksi jos pitäisi laskea, siis säkin oot mun kaukea laskenut tosi monta kertaa, muistatko? Kun mä oon jotenkin silleen, että mä en luota itteeni, niin mä oon varmaan vähän sikalaiska. Mutta kyllä mä teen sen, jos on pakko. Eli kukaan ei ole vieressä laskemassa. Niin. Ootko antanut sun miehen laskea ikinä silmukoita? Luotatko siihen niin paljon? Sille ei ole ehkä kärsivällisyyttä. Okei. Kyllä mutta se toimii silleen usein kyllä lankapoikana, että kun mä aloitan just kerään tälleen ulkoota, niin sit kun sitä pitää heitellä, niin sit se aina silleen Sitten joskus, jos on tiukka paikka ja sit se alkaa härkkiä sitä kerää, niin sit mä sanon, nyt ei tarvita lankapoikaa, että nyt stay back. Mutta ehkä mä aloitan tän nyt sitten alusta, kunhan sä lasket sen kauemmin. Joo. Mutta tuosta bellelangasta, olikohan ne kutimukset vai lankojat vai molemmat? Haiseeko tääkin? Ei kun tykkäsivät siis siitä langasta. Kutimukset mun mielestä ainakin viime kesänä mielestä, teki olisiko tästä. Lankojatkin mahdollisesti? Joo. Mä en ole kun toi näyttää mun mielestä jotenkin epäilyttävältä tuossa kerällä. Siis just sellainen, mä niinku sieluni silmin näen, että toi lähtee säikiintyä ja muuta, niin mä en mä pysyttelen tosta vielä silleen turvavälin päässä. No, kokeile pari. Mä kokeilen myöhemmin. Okei. Mut mun mielestä tää on tosi hyvä. Täällä menee kyllä tollain näkyy, tietsä, kun siellä on niitä eri materiaaleja, niin se on tommonen vähän erinäköinen toi säijä. Mutta oli tosi kivoja värejä ja muutenkin, mutta varmasti siis, en tiedä onko joku eettinen kysymysmerkki näissä Dropsin langoissa. Varmasti on, kun ne on niin edullisia, mutta jos välillä ostaa kalliimpaa ja välillä edullisempaa, niin ehkä siinä on joku tasapaino sitten. Mulla on kesken Niin, no niin, eteenpäin. Mulla on monta asiaa siis kesken, mutta tää on nyt ehkä minkä mä näistä esittelen. Siis aloitin perjantaina Sophie-shaalin. Se sopii kyllä tulevaan syksyyn. No mä tiedän, onko tääkään sit mun värianalyysin mukaan. Mikä lanka? Dropsin Nepal. Siis tää on? Wool ja alpakka. Joo. Tässä näkyy hauskasti toi kierre. Siis mä menin tää ihan muissa asioissa. Eikö se nimenomaan tätä mennyt hakemaan? Mä menin hakemaan siis Dropsin Nepalin yhteen toiseen juttuun, mutta siellä ei ollut oikeata väriä. Mutta sitten mä katsoin tätä, kun tää on vähän sellainen, niin kuin näyttää just siltä. No tää on kitti tämä.
Mutta tämä on kiva, tämä on niinku vähän tämmöinen murrettu valkoinen, että ei ole ihan sellainen puhdas valkoinen. Sitten mä oon silleen, että no joo. Ja sitten siellä totesin vaan, että että ei ollut nyt sitä minun väriä. Ja sitten kun mä olin niinku muutenkin ajatellut, että mä tällaisen jonkun ison huivin haluaisin tehdä, tällaisen niinku vaalean. Ja sitten mä jotenkin, kun mä olin vaan siellä kaupassa, ja sitten mä että no katsotaan nyt se Sophie Shawlin, että mitä siihen tulee, mikä lanka. Ja sitten siellä se oli joku sänneeskarnin joku lanka. Ja sitten mä menin siihen, ja sitten siellä oli jotenkin tosi loppunen niin värit just siitä langasta. Ne mun mielestä nyt jotenkin on jotain paljon muutoksia tai jotain. Joo, siellä oli nyt jotain. Siellä on putkiremontti ja sitten sinne oli muutenkin kai vähän valikoimaan tulos ehkä jotain lisää. No joo, any case, se oli nyt joku alpakka-uul oli se ohjelanka, joka on melkein sama kuin tämä. Ei ihan, tää oli muistaakseni pikkusen paksumpaa, jos oikein muistan. Mutta siinä ei ollut kivoja värejä. Sitten mä olin silleen, että no mennään vielä katsoa, että mikä se Nepal on. Ja tää oli sitten, mä olin silleen, että close enough, niin kuin se juoksevuus. Ja sitten mä otin tätä. Ja mä otin tätä 2 kertaa, kun mä ajattelin, että mä teen vaan silleen, että kun sehän on semmoinen kolmiomallinen se. Niin sitten mä ajattelin, että mä teen toista kertaa vaan niin pitkään, kun se riittää ja sitten mä alan niinku kaventaa. Niin tästä tulee sen mittainen, kun tästä tulee. Joo, mikä hyvä. Ja tässä mulla on nyt taas käytössä tämä, mikä viimeksi esiteltiin videolla, tämä Knits.fin kerroslaskuri, niin tää on kyllä siis lifesaver. Olin just sanomassa saman. Ihana. Ai vitsi, pitäis kyllä itekin. No mulla on kans vähän tulossa tommoista talvisempaa suunnitelmaa. Onko sulla nyt muuta enää kesken? Että onko sit vaan ostoksia tai? No sit mulla on ostoksia. Nyt mulla on noita keskeneräisiä, mutta mä ehkä näytän ne. Mä oon näyttänyt niitä jo aikaisemmin, niin mä näytän ne sit kun ne on valmiina. Mutta syksyneuleita kyllä nyt on tässä tulossa aikas monenlaista. Siirrymme videon ost-est-osioon. Joo. I have plenty. No, onko se silleen monessa osassa vai kerralla? Mulla on tässä nyt niin kuin, mä saan jaettua nämä mun ostokset kolmeen eri asiaan. Herranen aika. No, oltiin siellä ulkomailla, siis Münchenissä, niin sitten siellä kävin tietysti kaikki lankakaupat. Siellä oli joku Wulle Rödel, joku tämmönen kauppa. Se oli tosi kiva, mä voin laittaa vaikka video, siellä oli ihan värisiä kaikkia mohaireja ja muita. Se oli se, mistä mä laitan sullekin. Niin sitten mä kävin siellä, en ostanut ekalla kerran mitään, sitten mä jäin miettimään just niitä kaikkia kivanvärisiä mohaireja, sitten mä olin silleen, että ei, että kyllä mun nyt niinku pitää. Niin sitten mä kävin ostaa vielä seuraavana päivänä vai sitä seuraavana tämmöstä jotain mohairia. Ja tän nimi on, tää on joku Rico Design Essentials Super Kid Mohair ja Silk. Ja tän nimi on Cute Confetti. No se on kyllä. Niin tää on tällainen vaalea, vähän tämmöinen vaaleanpunaista, siellä on tommoista pinkkiä sattumaa. Mä ajattelin, että mä ostin tätä 6 kerää. Niin paljon? No mä ajattelin, että mä tekisin tästä ton Monday sweaterin. Onko se semmonen ihan mohairpörrö? Ei, siis se on ihan sellainen basic. Villapaita, siihen tulee siis joku merinoja sitten. Aika cute. No mä ajattelin, että joku sellainen, vaikka niinku valkoinen se merino, niin sitten tää näyttää silleen hauskalta. Tosi söpis. Ja mä just tajusin nyt tässä, kun ajattelin siis aikaisemmin, että mulla on kyllä tosi vähän vaaleanpunaisia vaatteita, ja mä just kun en ole todellakaan varmaan kesäihminen värivuoden ajalta, niin sitten tää on nyt kyllä taas tällainen, että sopiikohan tääkään väri mulle. No mutta se on söpön värinen, niin kyllä sen voi tehdä. Mut joo, mielenkiinnolla ootan. Tässä on siis 70% mohairia ja 30 silkkiä. Minkä hintasta oli? Muistatko? Ei ollut mitenkään oleellinen asia. Ei siis varmaan aika silleen basic. Olisiko tää ollut jotain 80 € välistä per kerran. Siis aika sama kuin Suomessa. Että ei nyt mitenkään silleen. Tuntuu aika pehmeä. Mut siellä oli kyllä, jos tähän saadaan jotenkin video laitettua, niin mä otin sieltä, kun siellä oli tosi ihanan värisiä niitä mohaireja. Oliko vaikea päätyä sitten tähän? No tää oli kyllä näistä niinku kaikista ihanin sit kuitenkin. No. Et sit ne muut oli vähän sellaisia, vaikka ne oli niinku kiva värisiä, mutta ne oli just sellaisia ne ei ollut niinku ehkä niin freshejä ne värit. Mä halusin jonkun semmosen iloisen värisen, niin tää oli. Sitten oli vielä hauska, kun mun mies osti sieltä sellaisen vinyylilevyn, missä on sellainen flamingon kuva. Niin sit meillä oli mätsäävät ostokset. Ihanaa. Mut se oli nyt eka. Esittelenkö toisen? Joo. Okei. No sitten tää on nyt ihan täysin kiillottelin tällaista sädekehääni, että Knitting for Olivella oli 9. päivä elokuuta oli
sellainen, että kaikki sinä päivänä tehdyt tilaukset, niin niistä tehty voitto lähetettiin tonne UNICEFille muistaakseni siis niinku Gazaan, että niinku hyvän tekeväisyyttä, niin sitten mä olin silleen, että nyt tässä näin tilaisuuden olla taas jälleen kerran parempi ihminen kuin muut. Niin tilasin lankaa. Mutta tai mä nyt ajattelin, että kun mulla oli vähän silleen, että voisi jotain tilata, ja sitten kun toi tuli, niin sit mä ajattelin, että että ihan mieluusti nyt tilaan, niin siis tilasin tätä merinoa ja soft silk mohairia tällaisessa mukavan kesäisessä mustassa värissä. Nyt sitä on pehmeä. Licorice on tää. Licorice tää oli kans. Niin näistä mä ajattelin, ja mä jo itse asiassa ostin ohjeenkin, että mä ajattelin, että mä teen Elizabeth Blousin. Aika villi valinta kyllä tää musta näihin synkkiin iltoihin. Sä tarvit varmaan ne lamput. Mä en muista, että meillä on siis WhatsAppissa sellainen ryhmä, missä on minä, sinä, mun sisko ja mun äiti, missä me nyt sitten jutellaan neulejutuista. Mä en muuten tiedä, miksi sun äiti ei just sitä. Aloin just miettiä, että meidän pitäisi lisätä munkin äiti kyllä. Niin. Mä en muista, että sanoinko mä siinä vai sitten mun äitille mutta kun sit äiti oli heti silleen, että että nythän vielä mustaa kehtaa neuloa tälleen kesällä, kun on valossa. Ja mä olin silleen, että minä en tuohon propagandaan niin kuin mene. Että mä neulon, jos mun tekee mieli neuloa keskellä talvea tai pimeäntä syksyä mustaa, niin mä neulon. Sano mun sanoneen, sä tulet kyllä kiroamaan. Varmasti joo, mutta I'm not falling for this propaganda. Että mä neulon mustaa myös nyt pimeänä vuodena. Paljon ostit kirjaa? Olisiko ollut, että 5 molempia ehkä? Vai 4? En mä muista. Jaksatko näyttää mulle sitä Elisabettia? Saadaan vähän touchia tähän. Joo. Sitten mä ajattelin, että vaikka siinä nyt ei tule napin läpi. Hei, mutta mä ajattelin, että vois ostaa silti jotkut sellaiset kivat kultaiset napit tai semmoset. Jotain shiny. Niin. Ja sitten mä en ole vielä tutustunut tuohon ohjeeseen. Mä oon siis ostanut kyllä ton ohjeen jo, mutta mä en ole tutustunut, miten toi reuna tuohon kaulukseen tai tuohon kaula-aukkoon tehdään. Että tietenkin, jos siihen saa tehtyä, niin voihan siihen tehdä napinlevet. Niin kuin, että miten se neulataan se reunus. Että jos sen saa jotenkin kätevästi, niin siihen voi vaikka itse tehdä napinlevet. Mutta niin kuin koristeeksi kuitenkin semmoiset kultaiset napit. Niin tähän. Mutta taas jälleen kerran, siis kun sit kuulemma tää musta on myös semmonen, että tää sopii vain heille, keillä vuoden aika on talvi. Ja se on Suomessa kai tosi harvinainen, sellaiset niinku ihmiset, jotka näyttää lumikilta tyyliin, on niinku talvi-ihmisiä, että mä en todellakaan oo. Mutta nyt taas jälleen kerran mä kyllä puen mustaa, jos mun tekee mieli pukea mustaa, sen on mulle mikä värianalyysi, mitä vaan. Että. Sä oot kaikki vuoden mä oon kaikki vuoden ajat, vaikka joku väittäisi vastaan. Mutta niin kauan kun sä et tee sitä analyysiä, niin kaikki niin, mä voin olla vaan autoan tietämätön. Mutta toi on just tuossa värianalyysissä siis silleen, että vaikka se on tosi mielenkiintoista ja se on ihan varmasti silleen hyödykästä se tieto, mutta sitten mä oon just miettinyt sitä, että vaikka joku väri, että kyllähän sä niinku kans silleen, että jos sulla on joku kiva vaate, että ai vitsi, että musta tuntuu kivalta tässä ja vaikka just tällainen neulottu juttu, että mä oon itse tehnyt tämän ja oon silleen niinku niin kyllähän se vaate niinku silloinkin voi näyttää hyvältä, vaikka se väri nyt ei ole sulle niinku optimaalinen, jos sen osaa kantaa silleen hienosti, niin mä luotan nyt tähän. Hyvä. Joo. Sitten mulla on vielä yksi ostos, minkä mä tein tuolta Menitasta. Mä ostin tällaista ihana väri. Fritids garnia tämmöisessä vaaleansinisessä, koska viime jaksossa mä esittelin sen yhden villapaidan. Mitä mä sit sain kyllä tehtyä ihan tosi pitkälle, siis tää on nyt niinku tässä vaiheessa, eli tässä on toinen. Purkasitko se välissä? En, mutta siis tässä on nyt toinen hiha tehty melkein kokonaan. Ja tämähän menee siis aikuiselle miehelle, ja sitten mä sovitin tälle yhdelle aikuiselle miehelle, joka täältä kotota löytyy, ja se laittoi tämän päälle, mutta tää oli sille pieni. Hänellekin. No se taisi olla niinku tosi nafti, ja näytti niinku huonolta, niin sitten mä olin ihan silleen, että ja oliko se isompi vielä tää saaja? No on vähän niin kuin harteikkaampi siis silleen, että niin sit mä olin ihan silleen, että ei hyvää päivää, että. Mutta sä epäilet sitä jo silloin, mutta sä rohkeena silti pötkötit vaan eteenpäin. Ois voinut vaikka sovittaa siinä välissä. Niin sit mä olin ihan silleen, että voi. Mutta nyt aion tää lähtee nyt siis purkuun. Tätä on ollut mulla koko kesän nyt lepäämässä. Tää lähtee nyt purkuun, mutta siinä tuli. Haluatko sä tänään et kelataan? Ei tarvitse tänään, en mä nyt ole vielä auttaa sitä. Koska tässä tuli yksi toinenkin juttu, koska vaikka mä viimeksi haippasin tätä, että mä tein tällaisen hienon kauluksen, että siitä ohjeesta poiketen, että taitoin, niin tääkään ei näyttänyt hyvältä siinä niin kuin päällä.
Niin mä nyt aion vähän modata, että kun se ohje oli sellainen 2 oikein 2 nurin kaulus, eikä ollut mikään taitettu, niin mä varmaan päädyn tekemään sen. Mutta mä nyt ajattelin, että mä aloitan tän sillä lailla, että mä teen tähän sen Judy's Magic Cast-Onin niin väliaikaisen aloituksen siihen paitaan, jonka mä nyt siis teen tämän uudestaan, mutta isommassa koossa, ja mä teen sen kauluksen vasta niin kuin viimeisenä asiana. Niin sit mä voin vielä vähän miettiä, että millaisen kauluksen mä teen. Mut niin. Ja sit mä kans, kun mulla oli tästä tätä ruskeata, niin sen takia ostin tätä vaaleansinistä, että mä korvaan siis tämän ruskean tuolla vaaleansinisellä, koska tää oli nyt jotenkin vähän tällä ummehtunut väri. Mutta eikö nää nyt, jos sulla on niinku toi sininen ja toi valkoinen ja sit toi, niin näähän kyllä sopii. Näyttää ihanalta. Ja onko tää muutenkin ollut tätä lankaa? Joo. Niin toivotaan, että... Mutta tää lähtee nyt purkutuomioon, mutta mua ei silleen haittaa, koska toi on kuitenkin paksu lankaa, tehdään paksu puikolla. Nyt toi tulee aika silleen nopsaa. Such is life. Siis musta tuntuu, että meidän kaikki työt on purkuun menee tai niinku jotain pitää. Joo, mä olen, että tää on vähän tällainen, tää ei ole hyvä mielenjakso. Tää oli onnistunut ja sit se sun kompeta. Ja kyllä tääkin oli silleen niinku onnistunut. Tosi kaunis tää väri. Ihana. Ja Menitasta ostin. Mä en oikein tiedä, että myydäänkö se Helsingin seudulla muualla kuin Menitas. Ainakaan snurreja. Tuolla. Armi Jarmsissa on. Ai on. Mä ostin sieltä siihen keltaisen neulettakkiin sitä. Mutta oliko se Friittiidsiä? Friittiidistä en tiedä, mutta siis Sandnesgarnia on ainakin jotain siellä. Niin on, siis on snurressakin paikka. Mitä se on Nesgarnia, mutta siellä ei ole tätä. Okei. No mutta tosi ikävä kuulla ja lähetän voimia. Kiitos. Mä oon nyt vielä ihan toiveikas tän suhteen. Tää oli kyllä siis silleen niin kun... Otetaan väriä. Kyllä se on hyvä. Ja kyllä se erottuu tästä myös. Niin. Ja että tätä on kyllä ihan siis, tää oli ihan mukava tehdä. Tää paita, niin ei mua silleen niinku haittaa. Mutta mä silloin joskus, tää selvisi mulle jo varmaan silloin aika pian sen meidän edellisen videon, eli joskus varmaan toukokuun lopussa, kesäkuun alussa. Niin sit mä vaan olin silleen, että nyt mä sanon itselleni, että laitetaan tää paita kaappiin, ja tää on ollut nyt, mä äsken kävin kaivasta niin. Mutta tää on ollut nyt siellä onnellisesti levossa. Mutta nyt ehkä kun tulee tää syksy, niin mä siirryn noihin tollaisiin syksyisempiin ajatuksiin muutenkin. Siis mun niinku järki ei kyllä kestäisi, että kaikki ne, että vielä tää rivi tai vielä tää kerros. Se on kaikki ollut turhaa. Niin niinku... Mutta toi oli ehkä nyt tollain oppimistilaisuus mulle, että olisi pitänyt sovittaa aikaisemmin. Ei, mut hei nyt tästä mä muistinkin, että mulla on kyllä vielä yksi keskeneräinen. No kerro. Mikä siis, mä luulen, että tätä ei tulla tekemään koskaan valmiiksi. Missä se on täällä? Mä ostin tuolta Novitan, joku tehdas on tuolla jossain. Korjalla. Niin siellä Korjan ABC:llä on edullisesti myynnissä Novitan lankaa, niin mä ostin sieltä. No tää on vähän niinku ostoskin sitten. Tämmöstä kuin joku liinen love. Tämmösiä mega 100 gramman keriä tällaista. Puuvillaa ja pellavaa. Ja aloitin tästä Anne Wentzelin joku greippipaita. Grape tea. Joo. Voi ei! Mikä siis niinku tosi lyhyellä on vielä. Mutta kun tämän aloittelu, missä siis tehtiin tänne tuli tätä Raklan asiaa, eikö se nyt ollut Raklania? Lähti täältä tulemaan nämä hihat ja mä siis aloitin sen varmaan 1001 kertaa. Vähintään. Ja niin kun hakkasin päätä seinään. Et siinähän niin kun oli, että selitetty ensin, että näin teet, tässä lisäys, tässä langankierto, tässä näin ja näin. Ja tähän tekniikkaan vielä, niin tässä on linkki YouTube-video. Ja mä oon silleen, että minähän en mitään videoita katsele. Että M1R ja M1L, että been there, done that. Ja siis ei vaan matchannut ikinä ne silmukatteet, kun mä olin tehnyt siihen tiettyyn rajaan asti. Ja silmukoita piti olla ennen merkkiä ton verran ja merkin toisella puolella tämän verran, niin siis ei niinku hyvälläkään tahdolla niinku ei.
Ja sitten mä olin taas äidin luona. Ja sitten äiti oli silleen, että mutta tuossa on tuo linkki, että onko tuota videota katsonut? Sitten mä olin silleen, että no, en tietenkään. No jos hän katsoo, että hän voi kokeilla vielä. Ja sitten siis sehän meni aivan eri tavalla, kun mä olin ymmärtänyt siitä ohjeesta. Ja sitten kun me tehtiin sen videon ohjeella, niin kun heti meni oikein. Mutta niinku, missähän muussa mulla oli tää? Varmaan joka toisessa työssä, mitä mä teen. Niin tää on taas yksi red flag, että kun siinä on se, että katso vielä tää videosta. Mä oon silleen, että ei jaksa. Että kyllä mä tiedän, mitä mä teen. Niin siis kun tätä on periaatteessa, vaikka mä oon näin lyhkäsellä, mutta tätä on tehty niin kauan. Paidallisen verran. Niin, että kun mä en ehkä niinku pysty vaan jatkaa tätä enää, kun tää oli niin saamarin. Hakkasin päätä seinään, vaikka silleen olisin voinut tehdä jotain muutakin. Ja se näytti kivalta siinä mallissa. Siinä oli niinku valkoinen tää pohja. Ja mustalla vai tumman sinisellä tuli sitten nuo yksityiskohdat. Mut sit kun mulla on molemmat vähän tämmösiä Niin, tollasia maanläheisiä. Niin, vaikka niin tässä näyttää tälleen ihan kivalta, mutta jotenkin sit se ei näytä tässä niin kivalta. Niin vaikka tää nyt on onnistuneesti vihdoin tehty, niin voi olla kyllä, että mä puran tän ja nämä langat jää ottaa jotain muuta. Nää oli kyllä ostoksenakin vähän semmonen hätäinen villi hullaantunut hetki. Tää voisi ehkä toimia just niinku sellaisen valkoisen kanssa. Ja siis paremmin. Me oltiin just saatu toi Novitan Millakal-yhteistyö, niin sit mä olin jotenkin, tiedätkö, semmoset sydän Novitalasit silmillä silleen, Novita, mä haluan tukea teitä, ja sit mä halusin ostaa näitä keriä sieltä, kun nää oli siis oikeesti varmaan euro, kun tää oli joku poistuva väri tai erä tai jotain. Mutta näistä voi tehdä, mä näin Lankamaailmalla oli ainakin, niillä oli jotain ohjeet sellaisia niin keittiö, siis käsipyyhkeisiin. Joo, voihan siis näitä käyttää sitten johonkin sellaiseen. Joo, siis tosi miellyttävä neulo, ja vaikka olen purkanut monta kertaa, niin edelleen miellyttävä neuloa. Että niinku se kokemus ei mennyt miksikään. No. Mulla on nyt, kun pääsit noihin Novitalaseihin, niin ootko tutustunut näihin Novitan uusiin lankoihin? En oo vielä, mutta tuli kyllä kotiin se uusi lehti, missä, oliko ne vähän niin kuin esillä siinä? Ja sitten oli, ja siis, malleja. Joo. Mutta että mä en nyt tiedä, mä näin, kun kävin siellä Menitas, niin siellä oli niitä esillä. En siis ostanut, mutta oli, mitähän, siinä oli niinku Novita X-laine, semmonen vyyhti. Siis nämä, joo, ne näytti kyllä aika mielenkiintoisilta. Näytti mielenkiintoisilta, mutta ne kyllä sit taas, varmaan sit mä veikkaan, että ne on nyt niin kuin ehkä sit vähän sellaista premium lankajuttua, toivottavasti. Mutta kyllä se sitten näkyy niinku hinnassakin siellä. Joo. Mä en siis ostanut mitään nyt, enkä sen enempää hipelöinyt, ihan vaan tälleen nopsaa kokeilin. Mutta vaikka se mohairoli meni tässä ehkä 11 € kerran. Et aika silleen sama kuin sit vaikka noin muut mohairit. Sitten olisiko se sellainen vyyhti ollut ehkä 30. Joo. Mutta en ole tutustunut. On hyvä maksaa. Niin. Enkä siis ole tutustunut, että jos jollain on kokemuksia. Anteeksi! Että jos jollain on kokemuksia niistä langoista, niin kertokaa toki, että mitä olette tykännyt, koska tavallaan olisi kyllä ihan mielenkiintoista kokeilla, mutta ehkä mä nyt yritän vielä pitäytyä tässä lankalakossa. Niin. Et en ainakaan vielä, mutta että jos tulisi joku sopiva projekti tai yhteistyö. Olisi kyllä mielenkiintoista kokeilla. Ja itse ainakin siis aina kun on käynyt joku kömmähdys, niin vannon, ja on täälläkin varmasti jo vannannut sen nimen, että mä en osta niin kuin enää mitään edullista. Että siinä vaan niin kuin, se ei palvele ketään. Että niin kuin, mitä kalliimpi, niin sen parempi. Mutta kuitenkin sitten löysin itseni ostin vähän aika sitten meni tästä Dropsin Baby Merinoa tämmöisessä ihan vaaleanlilassa sävyssä. Ja tästä olisi yhdelle tutulle vauvalle tulossa toi Anker Sweater. Siinä oli hirveästi noita eri kokoja, niin mun mielestä 2 kerästä. Mä ajattelin, että mä teen sen niin ison, mihin tää 2 kerää riittää, että saaja on vielä aika pieni. Niin mun mielestä olisi niinku hänen väri. Ja sitten meillä oli itse asiassa yhdet baby showerit tässä tovi sitten. Ja siellä ystäväni Maisa oli tehnyt tommosen tästä samasta langasta. Mut siis sä oot sweaterin vai Sweaterin. Joo. Niin ei ollut tää sama lanka, mutta saman vahvunen.
niin oli tehnyt tumman sinisenä sen ja se oli tullut tosi nopsaa, niin mä ajattelin, että mä yrittäisin nyt kanssa tehdä näistä tämmöisen nopean dopamiinin. Ja jos tästä tulee isompi kuin suunniteltua, niin sehän ei haittaa nimenomaan. Toivotaan, että tää mun tämmönen karma jatkuu. Ja tässähän on hyvä se, että tää on superwashi, niin kuin tulee vauvelille, niin voi pestä koneessa. Ei haittaa vaikka. Joo. Niin joo. Ja tää on kyllä ihanan pehmeitä tää Degnerin. Ja tosi nätti sävy. Oli hirveästi ihania sävyjä. Että vois alkaa kyllä vaan tehtailemaan tämmöisiä vauvan vaatteita. Ootko sä tehnyt tästä mitään? Mulla on lankaa, mutta en oo tehnyt varmaan mitään Olisiko tää sun väri? No en kyllä tiedä. Mutta toikin on ehkä vähän sellainen kesäihmisen väri. Mä oon ehkä kesä. Mun mielestä me ollaan kyllä ihan samannäköisiä. Mutta ehkä me ollaan kaikki vuoden ajat 2 paketissa. Jep. Onko vielä ostoksia? Ei. No sit mulla on vielä yksi suunnitelma, mikä on ostos. Jännittävää. Tästä on tulossa ton mun vähän niinku entisen työkaverin, mut yhden sen kanssa. Joo, sen vasta alkaneen neulojatyökaverin kanssa, niin ajateltiin tehdä semmonen kuin Krauserie IG:ssä, niin hänen se semmonen pipo, missä oli semmoinen pörrötaite ja sit siinä on ruskeeta, niin se Sä haippasit sitä jo viime talvena. Haippasinko? Joo. No niin. No nyt se vihdoin tehdään. Siihen tulee ruskeaksi toi Raumagarnin. Tän Fanni tilasi jostain. Tätä ei mun mielestä Suomessa ollut oikein saatavilla missään. Mutta tää on erikoista, jos se nimi on Raumagarn. Mä oon luullut, että toi tulee jostain Raumalta. No mäkin, mutta siis mun mielestä tää on ehkä joku norjalainen. No ainakin se lukee, että Norsk-Ulspunnet. I Romsdalen. Niin tää on 100% norjalaista villaa. Norjan Raumalla. 83 metriä 50 grammassa, että tosi paksua. Ja ihan oli ohjeen mukainen tää sävy, tämmönen tosi kaunis chocolate brown. Ja sitten sen kaveriksi moni oli tehnyt siitä niin kuin vähän peigemmästä Ökepark Garnin Teddydearista, mutta koska Snurressa ei ollut sitä saatavilla ja mun oli saatava se heti NYT nyt, niin ostin sitten tätä valkosta. Nythän siellä olisi sitä peigeäkin. Ja niin. Fanni, joka malttoi, niin sai sen peigen. Ei! Miksi mä oon tällainen? Sä et ois aloittanut tätä. Niin! Mä! Mut sä oot kyllä just tommonen. Sä jos saat jonkun päähänpiston, niin sit se niinku pitää. Mut noin näyttää, ja siis kiva, että teillä on niinku eri väriset. Niin. Ja siis me just, että tää kyllä sopii niinku nää värit. Sulle. Ja ootan tosi innolla, että pääsen testaamaan, koska en oo Gepard Garnilta aiemmin neulonut mitään, enkä ole myöskään tämmöstä buklealankaa ennen neulonut, niin ootan ihan hirveesti. Tää on siis Merinovillaa ja sitten Alpakka Superfinea. Tähän saa vissiin aika isot puikot kyllä ottaa sit, niin mä toivon, että se tulee aika nopsaa. Ja sit vähän niinku ois suunnitelmissa sitten, että jos tää on kiva, eikä just kutita tässä tää boucle, niin haluaisin tehdä Petit Technitin sen Louisiana Sweaterin jollain tämmöisellä boucleella. Se on semmonen jättimuhku. Mut nää on mun niinku nyt ultimate syksy project, että ekana kun jos saan sen blouse numero 1 valmiiksi, niin voisin melkein aloittaa tän siinä ohessa tai heti sit sen jälkeen. Mutta nää on niinku kyllä tämmöiset herkkukerät, mitä ootan tosi innolla. Se on, mua kiinnostais kans tietää Dropsin se alpakkabukle. Sitä kun on aina käynyt kokeilemaan, niin se kyllä tuntuu pehmeältä. Että... No mut. Siis niin. Siis jos siellä on nyt joku Dropsi-fani, niin kertokaa myös hyviä kokemuksia, koska ettei me nyt vaan olla liian tai ettei mä nyt vaan ole turhan skeptinen. Mutta kyllä mä oon nytkin ostanut sitä, että ei siinä. Voihan ja varmasti niin kun on eroja, niilläkin on niin paljon eri laatuja tai eri mitä materiaalia. Niin.
että varmasti on eroa niissä. Kyllä. Mulla on vielä yksi ostos tuli itse asiassa mieleen. No. Liittyy koska nyt heti kun nämä helteet loppu, niin sit mä oon silleen, että mun päässä kääntyi semmonen niinku syksylehti ja mä oon silleen, että nyt kaikki syksyneuleet tänne. Ja sitten tuolla sosiaalimediassa ne siis Rosy Sweater osti. Sä ostit sen! Mä ostin sen ohjeen ja mä ostin sulle myös sen ohjeen. Ole hyvä! Siis mun piti vielä juoruilla tästä, että olisi tullut semmonen juoruosio. Ja sitten tiedätkö, Lankapirtin juodut tiedottaa, että nyt ennustamme hyvin suosittua uutta neuletrendiä ja se tulisi olemaan. Mutta me olemme nyt täällä Aallonharjalla. Ja siis kukahan tän oli jakanut just tuolla Neule IG:ssä. Ja sitten mä menin heti katsomaan, mä olin silleen, tää on tän Lene Holme Samsön, että onks tää nyt niinku uusi porselainen. Niin, tää voi olla. Ja mä Annille heti laitoin viestin ja olin silleen, että no MP, et koliseeko. Ja sit sä olit silleen, että no kyllä vois. Mä olin katsonut tätä pari päivää ennen ja laittanut meidän äitille, että no oisko tää kiva. Äiti oli silleen, että ei, että hän ei tykkää noista pudotetuista olkapäistä. Mä olin silleen, että ai I like them. Mutta onko jopa niin, että tässä... Ei tehdä mun mielestä... This means all the color work is worked in the round from the right side. Mä ymmärsin, että tässä ei tule nyt sitä, mikä porsselainen se oli, että tehtäisiin tasona. Kirjaneuletta vaan, että kaikki olisi pyöränyt. Tää on mulle nyt korjaava kokemus, koska siis siinä porselainissahan mä venkslasin niitä lankoja ja päädyin dropsiin. Ja itse asiassa siis tämä liparehan oli se mun kontrastilanka. Niin aion mennä kyllä niinku just ja tasan joko näillä ohjeen mukaisilla tai vielä jollain kalliin. Mitkä värit? Onko tässä ihmiset julkaissut vielä? Onko ollut vähän eri yhdistelmiä? Tää on mun mielestä kiva tää, mikä näissä mallikuvissa, että on tämmöinen vähän niinku beigehtävä ja sitten on tollainen ruskea. Mut sit mä ajattelin, että sellainen niinku vähän semmonen valkoinen, ei ehkä puhtaan valkoinen, mutta sellainen joku valkoinen ja sitten vihreä. Niin joo, se on matcha green. Ei matcha green, vaan semmonen forest green. Mietin myös vaaleanpunainen. No vaaleanpunainen mä vähän mietin kans. Mut sit mä ajattelin, että hukkuuko se sit sinne, että sellainen marjapuuron värinen voisi olla, mutta sit mä ajattelin, että se ei kyllä niinku taas sit jotenkin se väriyhdistelmä ehkä mulle. Siis mutta tää ruskea on ihan tosi kiva. Siis oh my gosh, mikä surprise. Yeah! Mutta mäkin just tästä mietin, että viimeksi kun mä tein sitä porselainia, niin mäkin säädin niiden lankojen kanssa aika paljon. Niin nyt mä varmaan ostan. Tässä on siis mallilankana Tyn Bergynt ja Tyn Silk Mohair. Niin aion siis ehkä pitäytyä niissä. Oi, no tuolla näkyy nyt toi. Mut siis kun tää mun mielestä tää Sandnes Garnin Silk Mohair on rough. Se on vähän rough. Et siis mä menisin Tiljalla tai tuolla Isagerilla tai jopa Knitting for Olive. Mut mä mietin Tyn Bergyntiä. Se oli kyllä vähän... Mun mielestä se ei oo sellainen toisaalta jos sen yhdistää tosi pehmeeseen silkkimohairiin. Niin, ei se välttämättä. Mut ihanaa, tää on tosi korjaava kokemus mulle. Mut katoppa, nyt on tullut tommonen, mikä on ihan punainen, tommonen joulunen. Ehkä liian joulu. Sitten on tuollainen, missä on niinku ruskea ja sininen. Mä ehkä just silleen tykkään, että olisi niinku joku vaalea. Tää on esimerkiksi ihana. Tuossa on vähän tuollainen vaalea persikka ja sitten on tuollainen kupari. Mutta toi on kyllä kiva toi malli. Tääkin on ihana tämmönen, missä on vähän niinku tuollainen ruosteenpunainen toi. Entä jos oot hullu? Totakin mä mietin, mitä sä aiot nyt sanoa. Niin, että tekee noin lehdet eri värillä ja kukat eri värillä. Niin kuin joku oli tehnyt sitä porselaineekin 3 värillä. Mä ajattelin, että toi on sellainen syksyneuli. No kun mulla oli, mä ajattelin, että tosta voisi olla hauskaa tehdä semmonen niinku kal. No mä mietin kans, mutta en sanonut. Joten... Mä menisin ehdottaa, mä oon monta päivää miettinyt, laitanko viestistä, että ei, että mä haluan, että sulla on niinku yllätystä, että sä saat ton ohjeen. Ihanaa! Niin mä olin nyt siis mulla tuli heti kyllä sama. Shut. Et vois ehkä olla sillä, että jos me ensi jaksossa niinku aloitellaan tätä, että nyt jokainen, joka haluaa mahdollisesti, me ei luvata vielä kaliin, mutta jokainen, joka mahdollisesti haluaa liittyä tähän kaliin,
niin miettii nyt itselleen vaikka sopivat värit ja ehkä jopa käy hankkimassa ne. Mitään ei luvata, mutta saatetaan aloittaa. Olisi kyllä ihan sikahauska aloittaa. Ai vitsi, tää olisi kyllä hieno. Niin sit se voisi olla kans silleen, että sitten niinku, että sitä aina etenee niinku tiettyyn vaiheeseen asti ja sit voi niinku räntätä hetken aina siinä, että mikä kaikki on mennyt pieleen. Koska varmasti asioita tulee menee pieleen. Me voitais pitää livei. No mä mietin kanssa. Vitsi, me ollaan hyviä. Ai että. No kertokaa hei, toivottavasti muuta. Onko ihan pöllöidea? Mutta että joskus syksymällä voisi aloittaa vähän, jos sais nyt tästä, mulla on aika paljon sellaisia keskeneräisiä, mitkä kyllä varmaan tulee tässä aika pikkaiseen vauhtiin, tai valmiiksi kun vaan pääsen vauhtiin. Ja siis ihanaa, että on siis paperilla tää chartti, kun menee aivot niin solmuun. Meidän pitää tehdä kyllä sama koko sitten. Koska Ja toi on kyllä kiva. Mä ehkä viimeksi mä tein sen porcelainin muistaakseni, mä tein pikkusen liian pienessä koossa, että se ei ole niin oversize, mutta nyt mä ehkä teen ton ihan itselleni sopivassa koossa. Katsotaan, mikähän mulle se niin olisi. Ja mulle kyllä varmaan menee toi pieni. Paljon tässä on Easy. 20-32 of positive ease. No, perehdytään tähän. Perehdytään. Mutta aivan mieletöntä. Upeeta ja on tosi innoissani. Että nostaa uusia lankoja. Paljonkohan tähän menee? Jonkun verran. Mut oi että. Tykkään kyllä. Tää tekee tosi nättejä täällä ne holle samsö. Mua naurattaa, kun Suomessa on Leeni Hoimela. Ja sit onks tää, mä en muista, että onks tää tanskalainen vai minkä. Mut sit on niinku Leene Holme. Totta. Sillä Leenilläkin on kyllä ihan niin. Niin on. Tehdä joskus jotain. Sillä on ihana semmoinen leopardi. Niinpä se onkin jo. Knitting Clubilla on malliversio. Niinpä se onkin. Kiitos musta kyllä sikana. mua kiinnostaisi se Urban Knits-kirja. Et se olisi, mä oon yleensä silleen, että en kauheasti halua neulekirjoja, koska niitä voi lainata kirjastosta, mutta se voisi olla ehkä sellainen, että jos mä niinku vaikka joululahjaksi jotain toivon, niin niinku se mahdollisesti. No, jätä mulle se. Kirjoista puheen ollen mä sain Tammelta muutamia kirjoja, niin heillä on tää Reetta Pellikan neuloskirja. Niin vaikka tää on siis ilmestynyt kyllä jo tovin aikaa sitten, niin he voi rakas, sen kun mulla on toi kirja kanssa. Tiedän, mutta kun mä halusin tän itselle. Mulla toi on kyllä kiva. äitille. Niin täällähän on siis tosi ihania juttuja. Niin ootapas tohon Kristiina-paitaan iskin silmäni kyllä ekana, että se olisi kans tommonen ihana tommonen syksychunkki. Ja siis hauskaa on, että Reettahan on kirjoittanut muotiblogia joskus way back. Ja samoin olen itse. Ja hänen muotiblogia siis luin silloin. Ja asuuks hän silloin jo sit Norjassa vai Tanskassa vai jossain täällä päin tai siellä päin. Ja sit mä muistan, kun hän niinku siinä ohessa aloitti sen neulamisen ja jonkun verran puhui neulomisesta siellä blogissa. Ja sitten se lähtikin niinku hänellä ihan uuteen uraan. Tosi siistiä. Niin, tää oli sit vähän niinku mun tämmönen uutuus vielä. Mut siksi mä uskalsin valita tän, kun mä tiesin, että tää oli sulla. Ja mä tiesin, että tää on niinku approved. Muuten ihan sama värinen kuin toi. Niin on. Tuolla on murrettu vaaleanvihreä. Niin, mulla ei ole ollut myöskään neulekirjoja aiemmin. Tosi ihana nyt päästä tälleen konkreettisesta pohjasta neulomaan, koska on kyllä vähän ärsyttävä puhelimelta. Ja varsinkin kun lukee jotain pitchi-charttia tai kirjaneuletta tai muuta. Niin. Mulla on kyllä siis, mä niin kun järjestän, mä oon sen verran vanhan aikana, että mä kyllä järjestän siis, niin jos mä ostan jonkun ohjeen, niin mä myös tulostan sen, vaikka mulla on se kännykässä. Koska sit mun mielestä on jotenkin kivempi niin olla vaikka autossa, sit sulla on aina se neulepussukas se ohje. Ja sit just vaikka jos oot jossain tien päällä, et tiedä, että pääsetkö vaikka lukee, tai siis lataa kännykkää, niin sitten viitti käyttää niin akkua siihen. No se on kyllä totta. Ja sit mun mielestä, ja sit näyttö varsinkin menee aina heti kiinni. Ja niin. Varsinkin nuo kirjoneulikaaviot, niin mun mielestä on kyllä kivempiä ton. Oli siis värillisenä vielä ihan sikajees. No joo, mä oikein nyt niin kuin näin vaivaa. Siis näitähän pitäisi ehdottomasti alkaa keräämään johonkin kansioon. Sitten sä voisit liimata siihen ne langanpätkät, mitä sä oot käyttänyt ja omat notesit. Kyllä. Mä alan kanssa. Ihanaa. Tää oli kyllä oikein iloinen huipennus kyllä tähän. Mut siitä päästään seuraavaan iloiseen huipennukseen. Nimittäin
meidän arvontaa. Siis tääkin on mua niinku hävettänyt sen takia, että siis kun... mä olin unohtanut. Viime jaksossa, mikä kuvattiin siis silloin ikuisuus sitten, niin mehän saatiin Knitsiltä se ihana paketti ja me oltiin silloin, että kun meillä oli tullut se 1000 tilaajaa täyteen, onkohan meillä enää 1000 tilaajaa, toivottavasti ei ole ihmiset kaikennut. Niin on. Niin saatiin siis, että Cindy lupasi meille, että 30 € lahjakortti arvotaan. Se arvotaan nyt. Eli täältä nyt siis videon kommentti, en nyt nähnyt, että monta kommenttia, katsoppa vielä se, että monta kommenttia sinne on tullut. 328. No niin, 328 ihmistä osallistuu nyt tähän arvontaan. Niin me nyt tässä heti kun saadaan tuo meidän random comment picker toimimaan, niin arvotaan voittaja. Ja palkinto oli siis 30 € tonne knits.fi. Heidän kauppaan. No niin, pick a winner. Jännittävää. Voittaja on Henna Matilda. 2 H:ta. 2 H:ta lopussa. Onnea, Henna Matilda. Otetaan tästä vielä screenshot. Ja Hennan kommentti oli, että kiitos ihanasta videosta. Yes. Niin laita Henna meille IG:ssä viestiä joko Roro Knits tai Project Anni. Ja jos et oo Instagramissa, niin laita. Mulle voi ainakin laittaa sähköpostia vaikka roosa.mononen@hotmail.com. No niin, sinne. Eli Instassa tai sitten Roosan sähköpostia. Ja. Onnea Henna. Onneksi olkoon. Ja kiitos kaikille kyllä ihan superihanista kommenteista. Ja kiitos, että olette ollut niin kärsivällisiä meidän kanssa, koska meillä oli tosi huono mieli siitä, että meillä kesti niin kauan. Ja me oikeasti myös yritettiin. Niin. Tästä elämä tuli nyt väliin. Mut nyt oikeasti voidaanko yrittää kerran kuussa? Voidaan. Eikä meillä nyt tässäkin tässä lukee, että 2 kuukautta sitten. Et meillä nyt jäi vaan niinku 1 kuukausi vähän silleen välistä. Tää on niinku julkaistu toukokuun lopussa. Eli mistä se tietää, että mulla on puhuttu Taylor Swiftistä? Mutta niin toukokuun lopussa, kesäkuun loppu, heinäkuun loppu. No, anteeksi! Me oltiin kesälomalla. Monet muutkin oli kesälomalla. Kaikilla se kesäloma ei ole 3 kuukautta, mutta mut meillä nyt oli. Mut me nyt oikeesti skarpataan. Koska seuraavat häät on pitkän ajan päästä, niin ainakaan hääbreakdownia on odotettavissa. Ja tässä oli siis myös paljon hirveä selittelyä, että miksi me ei kuvattu, mutta siis vaikka me oltiin sunkaan itse asiassa samaan aikaan lomalla vissiin niin kuin jopa 2 viikkoa, mutta sitten me oltiin niin eri paikoissa ja eri maissa. Ja että me mentiin kyllä niin onnellisesti ristiin kuin olleen voi. Ja sitten se huipentui vielä siihen, että mä olin sitten silloin, että okei, no niin, että nyt kun meillä on vielä tämä, että sulla oli alkanut jo työt, mutta että töiden jälkeen, oliko se tyyli, että joku viime viikon perjantai tai joku. Ja sitten mä olin että mä olen kipeä, sori. Mutta mä olin ehkä ekan työviikon jälkeen myös niin väsynyt, että mä olin silleen, että no voi ei, mä joudun pötköttämään yksin kotona. Että ei haittaa. Mutta että nyt kun tästä alkaa tämä arki ja ehkä meistä tulee nyt taas sellaisia vähän niin kuin no-lifeja, niin... Joo, ja tulee niin kuin, että muutenkin syksy on mun mielestä semmoista ihanaa maadoitutaan ja tiedätkö, ulkona sataa, sä voit oikein hyvällä omatunnolla sisällä neuloa, juoda teetä. Mä käyn pitkään aikaa siis kotona juonut teetä. Alkaa taas. Sähän yhdessä vaiheessa aina töiden jälkeen keitit pannun teetä. Nee. Totta, mä ehkä palaan nyt taas tähän. No mä aion kans. Ja voi alkaa katsoa kaikkia syksysarjoja, Gilmore Girlsia ja sellaista syksymyyssäilyä. Joo. Ja sit meidän pitää tehdä kans toi meidän Sipoonkorven vaellusretki. Aivan. Jokavuotinen. Jokavuotinen ja perinteeksi tullut. Mun suosikki. Tehdään kaikesta aina perinne. Mut nythän me ollaan menossa vielä kesämökille tässä kuitenkin, että kesä jatkuu. Mut se tulee niin pian, musta olisi kiva, että olisi ollut kiva kuvasta siellä mökillä. Teekö sinne joku haaste? Hei! Tulin tuosta syksystä vielä mieleen tuollaisesta ei-neulevien ihmisten haastamisesta. Niin siis, no mulla ei nyt ole mitään näyttää, mutta töissä mä innostuin
ruokatauolla niin opettaa virkkausta noille mun muutamalle työkaverille, muutama toki jo osaskin, niin me alettiin tekemään niitä kurpitsoja. Aivan, no niin. Ja siis oli semmonen työmaa löytää niin kuin järkevä virkattu kurpitsaohje, että mä jo niin kuin harkitsin, että mä itse teen semmoisen pdf:n, mihin mä otan valokuvia ja mä teen vielä ohje YouTube-videon, että näin idioottikin virkkaa sen kurpitsan, koska niin kuin oli niin epäselviä ohjeita, että miksi te ette neulon? no kun mä olin ostanut jo virkkuukoukkuja sinne. Ei ollut vaihtoehtoja. Niin me ajateltiin, että jokainen yrittäisi virkata ainakin yhden ja sitten me saataisiin ne silleen netisti esille sinne meidän taukoon. Ihanaa. Niin se on kans kyllä tommoista ihanaa syksykäsityöpuuhaa. Ja mä ajattelen, että jos tekisi semmoisen syksy-bingon, niin siinäkin voisi olla yksi. Virkkaa kurpitsa. Totta. Ja sitten tässä tulee kohta joulu, niin sit voi tehdä vaikka joulubingon. Joka kuukaudelle oma bingo. Niin. Joo, kyllä. Ihanaa. Ai vitsi, että siis mä oon kyllä nyt innoissani tästä syksystä ja odotan, että saa just kaikki. Mulla on nyt siis ihan tossa niinku huulilla on pari sellaista syksyneuletta, jotka on jäänyt kesken, mutta että jos ne sais vaikka äkkiä tästä valmiiksi, että pääsis käyttämään. Olisin iloinen. Joo. Ja mäkin ainakin säästin yhden tommosen isomman neuleen kyllä niin seuraavalle jaksolle. Että pääsee jatkaa tämmöisiä syksyfiilistelyjä. Ja kertokaa Kertokaa te, että mikä on teidän nyt semmoinen niin kuin ultimaattinen syksyaloitus, että ootteko jo aloittanut vai onko suunnitelmissa joku, että millä niin kuin myissailemaan. Koska syksy on pitkä ja pimeä, märkä ja sateinen ja synkkä, niin syksyaloituksia kerkeää tosi. Jee. Ihanaa. Ihanaa, oliko sulla enää mitään? Ei muuta kuin, että toivottavasti palataan nyt. Siis mä uskoisin, että jos me vaan buukataan koko loppuvuodelle jo vaikka X määrä kuvattavia sunnuntaita. Totta. Mutta tavataan taas. Joo. Uusien neuleiden merkissä ensi kerralla. Varmasti syksyisemmissä tunteissa. Kyllä. Ihanaa. Kiitos, että katsoitte. Kiitos. Bye bye. Hei.